Hyvät ystävät ja miehet, vappu, mutta voi silti sanoa, että aprilli. Täällä me ollaan taas yhtäkkiä ei viikon lähtypä. varoitusajalla. Ei lähettykään. Taakka, taak taakka on, takas, kun Yhden jakson. Tuomas, taas on taakkan tai? Taas on. Olkoon tämä sitten vappuspesiaali. Meikällä on vappunaamari koko vuoden, vu vuoden päällä, ne ei tarvinnut pukeutua. Mutta hei, hyvä tupi. Hyvä. Tämä taitaa olla, taita olla viimeinen. Joo, ja tälläkään kerralla me ei olla täällä kahdestaan. Vapun spesiaalivieraaksi saapuu todella toivottu hahmo taakan sohvalle. Paljon puhetta ja mielipiteitä. Polemiikkiä herättänyt, Polemiikkiä herättänyt nuorukainen Korelon tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Miltä, Miten... se, miltä se legendaarinen nojatuoli nyt tuntuu? Hyvältä, niin kuin mä just äsken sanoin, tässä tulee semmoinen bullifiilis, kun tässä on. Kyllä tämä on hyvä tuntunut tuolla. No, Taakan legendaarinen tuoli. Tässä on istunut kaikki. Siinä on, joo joo. Sopiva persehiki oh, kaikilta. Oh. Siinä, siinä on jättiläisten hartioilla tai sylissä tai mitä se haluaa ajatella. Saataan prossoa tai on turvallinen mesta. Äijä melkein jätti tulematta, mutta sitten omasta viime Hetki, joo, joo. Viime, viime, hetkellä mä päätin oon heitellyt, ja... heitellyt noita... Mihin kameraan mä katon, jos mä katsoo kameraa, onko se mitä väliä? Toi on varmaan Toi. Se pää. Joo. Joo, viime, hetkellä, viime hetkellä mä ajattelin just, että nyt on, nyt on, oikea aika ja nyt on sillä että mä haluan just tehdä kanssa, että sä puhuu pikkasen ja näin. Tämä viime on kielasi. mielenkiintoinen, kun jengihän ei tiedä, mitä me taustoissa tehdään ja miten vieraita rekrytään ja muuta, mutta Ollaan heitelty sun suuntaan palloa, että tule. Mm -hmm ja aika ei ole ollut oikea ja, ja, ja niin kuin kunniaksesi sanon tässä katselijoille ja kuuntelijoille, että mieshän kooda siis itse, että meihinkin päin voi olla tatsissa, tatsissa ja sitten, sitten lyötiin päivä lukkoa ja Kyllä. saatiin vielä poi, siis poiketen suunnitelmista niin Korelon jakso jengille vapuksi. Kyllä. Hieno päästä jävän katurissa Tos, Tosi, tosi prossia. kiva. Sä oot ollut erittäin kiintosa hahmo. Mm -hmm. Kiitos hahmo tuossa nuoren uras aikana meikäläisen tutkalla. Ja kiinnostaa, kyllä. Uran vielä. kiinnostaa kyllä, että mikä mies. Mm. Ja Tuomas tietää, mitä mä haluan kysyä vieraalta ensimmäisenä. Joo, mä, tiedän, mihin tämä on menossa, mutta tuota, <laughs> Venä, mä, mistä kaikki alkoi? Mennään ihan sinne lapsuuteen, pienen korelonin maailmaan. Mistä? <laughs> kaikki mi mi on Mistä, mistä, palo, mistä palo musiikkiin? Hyvä imitaatio. Ensimmäiset muistut musiikista. Kerro taakan kuuntelijoille ja katselijoille. Yes, noin se menee. Mun ensimmäiset muistot musiikista on varmaan, niin kuin on pakko lähteä himasta. Niin kuin mä just sanoin tuossa teille, että mun faija on soittanut pianoa ja sitten on tehnyt silloin on ollut myös se oma bändi, mitä se on hoitanut ja se on julkaissut yli neljä omaa albumia kanssa. Että niin sillä on ollut The j niminen tuota, juttu. Niin se on varmasti siis sieltä se on lähtenyt. Meillä oli himas just sillä lailla, hirveä kasa seiniä, kaikki vinyylilevyjä, CD-levyjä, kaikkea muuta. Ja sitten mä saan, saatiin välillä ää, semmoinen lafka, mitä ei enää vissi ole Emi, niin Emiltä saatiin just jotain tiettyä juttuja aina etukäteen, jotain, tiedätkö, paitoja ja tälleen. Mutta ihan ensimmäinen, mikä on ollut sellainen musa, mikä on kiinnostanut, on ollut hevi ollut Airo Maiden. Mä olin katsoa sitä, tiedätkö, Ratinastadionilta tyyliin 2008 tai jotain siihen aikaan, kun ne oli täällä. Mut siitä se on periaatteessa lähtenyt, mutta ja se ja sit oikeastaan mä sanoin Pikku myös. Pikkugee hmm. Pikku G oli myös yksi, että se Räjähdysvaara-albumi oli semmoinen iso, mikä se oli. Mä, mä lähden nyt tässä, tässä, on näköjään niin kokemus, koska mä oon kuin ollut lapsen Iron Maiden, niin <coughs> <ja Brady tos> on kuin <on> lapsen <coughs> Iron Maiden, <tos> <tos> ja niin myös jo, on ollut, Iron se on, ollut, on iso juttu, se on ollut, se on ikuista nimenomaan. Kyllä se oli, se oli. Ja sitten siinä oli vielä se, että Iron Maidenilla oli paljon, niin mä tykkäsin siitä, Kuka se oli se näiden maskottia? Ei, ja mikä, ei, joo, ei, Edi. Joo, Edi, se oli kans. sitten kun niillä oli, mulla oli sellainen kasetti myös, mikä meni sellaisiin vanhoihin telkkareihin kiinni, missä oli semmoinen niiden joku Halloween special, että se oli jossain jenkeissä jollain keikalla. Se oli niinku sairast matskua. Mä oon koittanut niinku miettiä, missä se on nykypäivän. Mutta kun mä oon käynyt niin monta kämppää jo läpi, se on kadonnut jonnekin. Se voi olla mun faijalla jossain talles, mutta se oli tosi semmoinen. Siis mennät se videokasetti? Videokasetti, Maan, joo, joo. joo, joo. Kasetti, siis ihan niinku, VHS-levy, <laughs> <laughs> kyllä. VHS-levy, joo. Kasetti. Kasetti, kasetti, kasetti joka ei, menee joo, no, mutta se oli vähän isompi. Sä <lain lain> oli muu meidän lapsen aina, niin samalla joo, siinähän on paljon tarttumapintaa muksuille. Se on, niin ku, just Petri Nykorthan puhui, että kuinka sille niin hirveän mm. kun oli figuureja ja sarjakuvia ja maskit. Ja, ja, mutta mm. niin ku, hyvä maskotti, mm -hmm. älyttömät lava mm -hmm. niin hävittäjälentokonetta hävittäjä ja, ja ei ollut niin paljon muuta ta tarjolla siihen aikaan mun mm. mielestä ainakaan sillä että ei oma niin kuin, Ei, ei räppi ei ollut samalla tavalla silloin se oli sellainen, heavy oli se juttu. Muistatko Lonkalta, mikä oli kovinta meidän, onko suosikki biisiä tai arasi, on se, niin? siis kun, kun mulla on ollut... Mulla on ollut niiden on levyjä että ne kaikki levyt, mistä on kasautunut just sen Edin kuvasit niistä päädyistä, niin meillä on ollut, Joo. mun Fajalla ollut ne kaikki, mun Broidilla on ollut ne kaikki ja mulla oli samassa taloudessa ollut kol, kaikki ne niinku kolme niin mä en muista niiden niinku nimiä. nimi. Mä vaan että sä soitin, mulla oli myös kitara, mitä mä soitin, niin mä katsoin, tiedät, sä jotain, keikkoja, jostain, tiedät, sä videoja, että sä tyyliin jotain niiden keikkoi, jostain, että sä videolta, kuuntele musa ja soita itse ja kelaa, että maitsit siinä, että sä messis. Niin jos mun pitäisi nyt alkaa nimetä niiden nimiä, en mä saa sanoa niitä, On joo, se joo. joku jotain Before the Midnight biisi. Six joo. Minutes. Six Minutes, joo, joo. joo se. Ja sitten on ollut niitä muita, niinku, niitä legendaarisia biisejä. Mutta en mä tullaan. silloin kuunnellut sitä sillä lailla. Nyt mä kuuntelen albumin läpitapasella, vaan silloin mä vaan kuuntelin sitä ja olin tiedäksä, lapsia näin. Et hmm. se, se, on, siitä oikeastaan. Mutta kyllä niillä oli, niillä oli hittejä. Kyllä on lattial, lattialla on pyöritty kitarankaa ja vedetty <laughs> ympyrää ja kuunneltu niin kyllä siinä on vaikka mitä Tätä tuloa. ette tienneet korelonista. Ei, ei. Heavy idea. Joo, joo. Heavy Mahtavaa. Eli soitit, soitit siis kitaraa? Tarkoisi, joo, alkoiksi, alkoiksi, kitaraa. Niin kuin, musiikillinen matka myös itsellä siitä? Että... Alko Alkoi ja rummuista myös. Kitara lähti siitä, että mä sain joululahjaksi samaan aikaan, kuin mun, pro, mun, mun, proidi on niin kuin hyvä, hyvä soittaa kitaraa. Tai se oli hyvä soittaa kitaraa. En tiedä, onko se enää soittanut pitkiä aikoihin. Mutta se soitti siitä, Ja sitten mä skidin koitin niin kuin just siihen tiettyä ikään asti vähän niin matki aina, mitä se teki sillä lailla. en, en sillä lailla, että mä ikin ajattelin sitä, mutta nyt vanhempaan mä pystyn ehkä alitajuntaisesti sanoa, niin kuin, että se tekee jotain, mallan tekee sitä ja tälleen. Se on hmm. ollut semmoinen, tietynlainen niin kuin mä koitan väittää sanaa e esikuva, mutta sellainen tietynlainen, <laughs> niin että on kopioinut sitä, mitä siitä on nähnyt, että se on tehnyt ja näin. Siis ihan klassista pikkuveliä. Sata hmm. prossaa nimenomaan sitä. Niin siitä se lähti, mutta sitten se kitara ei ollut koskaan mun juttu. Sitten mä aloin soittaa rumpuista. Mä olin rummuisti paljon parempi kuin soittaa kitaraa. Mulla ei ole jotenkin sormettoja, että se toimisi sillä lailla, että mä pystyn tehdä sitä niin, niin, kuin, niin hyvin kuin jotkut. Niin sitten mä aloin soittaa rumpuja. Sitten mä soitin rumpui, X-aja ja sitten se vaan jäi en mä muista rehellisesti, miten se jäi. Mä soitin niitä maunulla, siellä oli semmoinen tyyppi, kuka, kenellä oli niinku soittotilat periaatteessa. Sitten me käytiin viikoittain aina siellä. Nois. Sieltä periaatteessa lähti. No se on rumpujen ymmärrys, aika hyvä. hyvää bensaa tuohon räppäriuralle. Mm -hmm. on, on, Sen rytmiikan ymmärtäminen. Sitten mm. sä mainitsit Pikku G. joo. No siis Pikku oli, oli, sillä lailla, että sama juttu, jos sä nyt kysyt minulta mitä biiseisiin oli, niin kyllä mä Pikku mä sanon varmaan, Kylki Kyljes oli yksi iso biisi, Me ollaan nuori, se oli yksi iso biisi. Ja sitten, no ne oli ehkä semmoiset eniten, Romeo ja juuli oli myös, ne oli sellaisia, tiedä, että, että, että Faija kännis himas, mä istuin, huoneessa, mulla oli semmoinen pieni soitin, mihin pystyi laittaa, että se levyjä lyödä kiinteäksi, niin ei ollut vielä tullut MP3-soittimet tyyliin tuohon aikaan, tai sitten ne oli jotenkin Hemokalli tai jotain, mutta sitä mä kuuntelin, tiedä, että se kuulokkeista paljon ja tälleen. pikkuke oli niin kuin siihen aikaan periaatteessa se juttu. Voi mikä ja, kuva. Siitä, tuli, siitä tuli, paljon kanssussoiteltua. <laughs> soiteltua. Oliko se sellainen, että tuli siitä sellainen, että tätä olisi siisti osata tehdä itse? Ei, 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 vielä. ei vielä oikein sellaista juttua. Mä en tiedä, mitä oikeastaan mä silloin. Silloin mä halusin skeitata paljon, tiedätkö ja jos niin oli enemmän sellaista, sitä vaan kuunteli periaatteessa, kun sitä oli Suomessa niin vähän tarjolla. sitten kun tulee joku tuommoinen juttu, niin on sillä lailla, että tiiä, mitä vittua täällä tapahtuu, että sä oot taas sairast, niin Sitä tuli vaan sillä Mutta en mä ikinä oikein silloin ajatellut, että tekisin musaa. Hmm. Et, niin et, siitä on, on vähän aikaa vasta, kun mä päätin, että mä haluaisin alkaa tekemään musaa. Totta. Et, siinä on oikeasti sillä Ei vielä lapsen ollut tolleen niin kuin vielä se juttu. Ainakaan niin kuin tietoisesti mä en ikinä ajatellut sitä koskaan. Oliko se kuitenkin semmoinen, että sysäs sun musamakua räppiä kohti. Joo, 100 sata, niinku... sata prossaa. Niinku... Sata prossa. Joo. Ja on meillä himaskin on kuunneltu paljon räppiä, että kun just kun mun faija on tuota, niinku 60-luvulla syntynyt ja soittanut tietysti, musaa, niin kyllä mun faijalla on kaikki tiedät Dr. Drain albumeit mm. -hmm. silloin, Kendrick Lamarin albumeit silloin, Snoop, mm -hmm. silloin niin kuin konkreettisia tuollaisia juttuja, tietysti, niinku, sä, siis levyjä, levyjä ja, ja sitten tota, himas on ollut vaikka mitä tietysti, musaa ja näin, mutta eniten just räppi on ehkä ollut se, niinku mikä on tiedätkö, kiinnostanut ja mitä on sillain vapaa ajallakin kuunnellut. Et kyllä mulla oli yhdessä vaiheessa hetken aikaa semmoinen, että mä kuuntelin paljon myös EDM, tiedätkö sillä niin kuin diskomusa ja tollaista, mutta ei se ollut sillä lailla, mä olin yli 14-15 silloin, niin sit se oli sillä vähän eri, vähän eri aikaa kanssa. Mutta kyllä räppi on aina soinut kaikista eniten mulla. Että räppi on ollut ihan alusta asti se pääjuttu. Pää juttu. Mitä muuta sun aikoihin on kuulunut? se ollut sporttia millään muotoa? Esimerkiksi, Oletko sä harrastanut jotain mm. urheilujuttuja? Joo, mä pelasin futista hetken aikaa. Mä pelasin HJKs joku pari vuotta skidin futista, mutta sekään ei oikein ollut mun juttu. Sitten mä oon BMX pyöräily hetken aikaa, oh. mutta sekään ei ollut mun juttu. Se oli semmoinen, että mä ikinä uskaltanut oikein tehdä sitä, koska niin, siinsä, niin. jos sä kaadut, siinsä kaadut. Skedemis, niinku skeitt, mä skeittasin pitkään, tiedätkö? että jos jotkut menee YouTubeen katsoa ja kirjoittaa YouTubeen Onni Virtainen 2012, ne niin löytää meidän skedeleffa, mikä me ollaan tehty silloin. No, okay. Niin se löytyy edelleen, tiedätkö, sieltä ja näin. Et skedeminen oli semmoinen kyl, mitä niinku, mikä oli semmoinen pääurheilujuttu, no. mutta ei oikein ollut mitään muuta joukkueurheiluhommia tai mitään muuta. Skedeminen, sitten heti sen jälkeen pari vuotta myöhemmin niin mä aloin käymään salin. Ja sit se on ollut aika lailla niitä juttuja. Niin kuin urheiluun liittyen, ei mitään diipimpää. Okay. Sen verran opin tuossa haastista varten läksyjä lukiessa, että tätäkään minä en tiennyt, mutta sulla on ollut jonkinnäköinen pieni following ja vähän historiaa niin kuin tubetuksen mm. puolelta. Joo, vuonna ja, 2017. Naureskelin, 2017. naureskelin, naureskelin äijän Wikipedia-sivulle, mikä, mikä oli Joo, aika, siis. aika tyly. Wikipedia on kyllä aika semmoinen. Tyly, ja, ja tuota, siinä, si, oli <laughs> Jonkun lyhyet, pitää muuttaa, se käykää muuttaa se wikipedia tota, sisällä, henkilö, tämmöinen pieni henkilö ja, ja suomalainen tubettaja ja räppäri. <laughs> ja, tuota, Mun, mä oon ylpeä siitä, ja, mä oon tuota, ylpeä siitä no, tubettajan niin. nimestä, kyllä. Kerro vähän siitä, ja, niin kun mikä sai tällaisen ajatuksen, että hei, mä rupean tekemään videoita. No siinä oli ehkä realistisesti, miten se koko homma tapahtui. Niin mä oon aina ollut tosi kova ääninen äijä, tiedätkö? puhunut paljon ja sillä että semmoinen NS-luokapelle, ja koulussa pitänyt hemo show hyvä koulu? Seiska puolen keskiarvoa niin. niin, en mä sillain, niin kuin, liian hyvä ollut, mutta mä en ikin tehnyt mitään. Just mä en ole varmaan ikin mennyt kouluun läksyjen kanssa tiedätkö, mä en ole ikinä lukenut mitään niin kokeit varten. Sillä no. en ikin mitään tuommoista, niin sillain. Siihen nähden 7,5 siis oli. Eli siis tämmöinen oli... hmm. älykäs juttu. Joo, just semmoinen, tiedätkö, äh, niin. Niin tota, äh, mulla oli just, tiesa, kotitilanteita takia mun piti lähteä tosi aikaisin himasta pois. Ja sitten mä lähdin himasta menemään, muutin Eerikin kadulle. Ja sit mulla oli Eerikin kadulla semmoinen yksiö vuokralla. Ja tota... Äh, mä tosi nuore sijas joudui päästä tähän niin kuin laskumeininkiin jo mukaan. Mm. Että yhtäkkiä on sillä, että mulla on tonni joka kuukausi maksettavaa ja mä olin vuosit vielä yläasteella. Niin sitten kun on tuollaisessa tilanteessa, ei mitään tietoa mistään, tiiä, siis. miten sä haet jostain kelalta tukea, ei mitään, pitää tehdä maistraattimuutokset, ei ollut mitään tollaisia, siis Se oli niin kuin, ei ollut mitään tolle, mä lähdin tyyliin, mulla oli varmaan kaksi tonnia säästetty rahaa tonnikäsen, mm. sitten mä lähen sinne, sanoa. Eli siis tota, sä 16-vuotiaana omille. Joo, mä oon just täyttämässä 17, kun mulla tuli se. Joo. Okei. Tuto, mitä, haluatko kertoa, mitä siinä? Siinä oli Keski... vaan siis tilanne oikeastaan se, että et, et, et oli vaan himas tosi niheä tilanne olla. Että siis mä asuin tuolla mun faijan luon. Mä en oikein mun mut luon enää asunut tuolloin. Kävin silloin tällöin just, sä, näkee sitä ja näin. Mutta mä asuin mun faijan luan. Ja siitä oli paljon, sä, perus, sä, tuli riitoja himas paljon kolmella työlfaa ja kävelee huoneeseen ja alkaa jotain, tietää ei sillä ei ole ikin käyttäytynyt mitenkään sillai, huonosti, mutta sillä tavalla, että kun sä itse nuori, sä sun paikkaa ja näin, niin vika asia, mitä sä haluat, että joku tulee koko aika, tietää häiritsee sua, selittää kaikkea muut ja sitten on vielä vähän sekasit niin sitten tulee sillä että mä pitää, pitää lähteä menettiäksi. Niin, sitten mulla oli vielä koulut kesken ja kaikkea muut, kun mä lähdin, että mä olin just päässyt SLKH, mä olin opiskelemassa siellä merkonomiksi, tai mä olen valmistunut merkonomiksi, niin tuota, mulla oli se vielä sit siinä ihan kuin niinku kesken kesken. Mutta siihen YouTube-juttuun, jos menee mm, tuossa niin kun mä muutin sinne. Ja sitten oli alkanut tohon aikaa, oli alkanut buumaa sen niminen joku Jake Paul. Nykyään nyt, että se just tappelee mm. Mike Tysonin kanssa ja näin. Ja Jake Paul ja sen Brody Logan Paul teki vlogeja paljon. Ne teki joka päivä. Silloin oli semmoinen juttu, että it's everyday, bro. Että se tekee joka päivä vlogia, se teki noita joku 600 päivää putkeen. Sitten mä että et mä sanoin, että mä tiedän tasan tarkkaan, miten Suomessa YouTube räjähtää, ja sitä pystyy tehdä. Mm. Mut sitten en mä pystynyt tehdä sitä koskaan sillä miten mä halusin tehdä sitä. Mun idea ei ollut koskaan olla sillä lailla kamerankaan tälleen, tiedätkö sä, kuvaa itteeni, vaan mun idea oli se, että meillä on tyyppi, kuka kuvaa ja siinä on mun frendei, sä, me tehdään kaikkea, tiedätkö vaan kaikkea vitu hauskaa, sä mitä pystyy tehdä, tiiä, tiiä, sillä lailla, että me otetaan joltain friendin vanhemmilta popcat ja mennään paloheinaan rakentaa 10 metrin hyppyri, joku laskee siitä pulkalle, ja silvituu, murtuu murtuu, sä paikat ja ha, hauska juttu, sillä lailla, että niin läppää, ei sillä lailla dudes tyylillä, mm. mutta sillä lailla vlogityylisesti, että kaikkea, tiedätkö, perusvitu, pränkkejä ja tämmöistä. Se oli ehkä se juttu, mitä mä halusin alkaa tekee, mutta sitten mä tajusin se jo parin kuukauden jälkeen, että ei, te, ei, se tule onnistuu. Mun frendit oli, sä, ihan eri elämäntilanteessa kuin missä mä tuossa vaiheessa. Mun oli pakko miettiä, milloin maksaa laskut. Ja mm. mä pystyin laskemaan yksi yhteen. YouTube maksaa tämän verran näistä jutuista. Jos mä teen tämän verran videoita, ne saa tämän verran näyttöjä, niin mä teen näistä tämän verran rahaa. Niin sit mulla oli toi idea tosta. Mutta sit mä päätin, että mä lopetan se. Mulla oli varmaan kolme, neljä kuukauden tauko. Mä tein joku pari videoa vielä. Ja sit sen jälkeen, vika video, mikä mut tuli, niin oli 2018 heinäkuussa sitten sen jälkeen se loppu, vaan, antaa olla, Tiedätkö, sä teet, tää ei ole se juttu. Et sillä lailla, että sillä mä enää niinku... Kuin... Ja näin Rä... liittynyt millään tavalla vielä räppiin. Mm -mm. Ei, no. ei. Mutta kyllä mulla jossain jaksoissa oli, että kyllä mä tohon aikaan jo kuuntelin räppiä paljon. Kledos oli just popannut tohon aikaa tyyli Made in Italy oli just tullut tolloin. Ja sit tota, noi, et ne ei riittynyt vielä mitenkään sillä lailla räppi, niin se ei ollut mitään musakontenttia. Joo. No. ne oli ihan muita. No missä vaiheessa sitten tuli tämä ajatus, että Mä niin, mistä sitä räppärikorelon on nyt sit syntynyt? Ja milloin? No se ehkä syntyi rehellisesti siitä kanssa, kun aikaan, ennen kuin tuli tämä influencer-nyrkkeilyjuttu, niin oli paljon dissattiin jengiä, tuli niitä dissibiisejä ja tälleen. Siellä oli just toh, kun mä sanoin Jake Paul ja nää, että ne teki biisejä toisistaan. Silloin Maloin kirjoittelee, joista joistain muista tubettajista jotain, mutta niitä ei jäi muista niin influenssereista, mutta ne oli vaan sellaista läppää, tiiäksä, että ei, en mä ollut vielä silloin missään niin tilanteessa, jos mä teen sen, mä näytän vaan sillä että siinä pitäisi olla joku oikea homma. Jäätiin jääti ilman Arttu Lindeman-Korelon joo, joo, ilman sitä. Arttu huuma silloin liikaa ja mä olisin hävinnyt sen saman tien. Mutta, äh, tota, rehellisesti, jos mä sanon ihan suoraan, niin toi musajuttu lähti multa niin bändosta. Ja mä en mä niinku träppäämisestä mm. ja näistä. Et se lähti periaatteessa siitä, mä aloin kirjoittaa mun frendeille biisejä. Ja sitten kaikki oli sillä että vittu nää läpät on sairaat, mitä sä sanot näistä, tiedätkö? Ja sitten mä kirjoitin, mä sanoin kaikille, että mä voin alkaa, tiedäksä, niinku manageroimaan teit, mutta mä en ala tekemään musaa, tiedätsä, sillä lailla. Okay. Että et, niin et mä voin kuvaa teille videoita, mä voin tulla, tiedätsä, mä tiedän, mitä te blow mutta mä en ikinä, sä itse halunnut tehdä musaa. Ja sitten mä kirjoitin tollo varmaan joku se on läppä, kun mä soitan niitä nyt joillekin, mulla on edelleen niitä biisejä, snapi, niin snapin että sä olisi tallennettu ja niitä löytyy siellä. Mutta siitä se lähti, mä kirjoitin ekaksi jengille biisejä, mä kirjoitin jotain kahdeksan lainia kaikki, että ihan sairas, tein uusi, mä tein uudet, oli ihan sairas, ja sitten mä tein tolleen varmaan joku ehkä niin kuin sillä lailla viiden biisin verran matskuun, eri läppiä, tiedäkö sä, ylös, ja sit tota, äh, siitä se lähti periaatteessa. Siitä se no. käytännössä lähti. Mä aloin kirjoittaa muille muut sanot, tiiä, että, miksi se... en kuule, muut, ne muut ei lähtenyt tekemään sitä musaa periaatteessa. Siinä oli just ongelma, mä ymmärrän, mä skidei vielä sitä, tai niin kuin skidei, mm. oot jo täysikäisiä, mutta sillä lailla, niinku, että kun sä tuut jostain, sellaisesta niinku, huudelta, sä tuut jostain semmoisesta, niinku, niin, se paine on kova siitä, niinku, että et jos sä menet kämppää missä on kymmenen äijää, ja joku heittää biitin ja sanoo, että alla freestylaa siinä, niin moni ei uskalla alkaa tekee sitä, vaikka eihän kukaan sua ala kiusaa siitä, mutta joku heittää vähän läppää sulle, tiiätsä, ja tälleen. niin sitten ehkä se oli, niinku, siitä se tuli periaatteessa. Mä aloin vaan kirjoittaa juttuja ihmisille eri paikoissa, missä mä olin ja muut oli ihan hypeissä, mutta sitten mä en vaan itse koskaan ajatellut, että mä hyppään studiolle, se ei ollut se mun juttu vielä silloin. Et se, ei, se ei vielä tullut oikein tos vaiheessa, se tuli vasta vähän myöhemmin sit. Mikä sen sitten niinku laukaisi, että mä mä ite toi on juttu, mikä se laukaisi. Mä en oikein, siis rehellisesti mä oon seurannut musaa niin musaskenee ja musaa musaa. Mä sanon 2018 alusta asti sillä kaikkea. Niin kuin siitä, kun Kledos tuli ja vielä vähän ennen sitä kanssa mä oon alkanut seuraa sillä Kun alkoi tulee junnui, mm. niin mä olin sillä lailla, että okei, silloin mä lähdin seuraa sitä. Ja studiolle Aina kun miettiä. Siinä oli monta käännekohtaa. Siinä oli paljon sellaisia asioita, että kun mä olin niin duuni duunis, ja mä mietin siitä, että sä päälle, että, et vaikka Central C alkoi poppaa, tiiäksä, ja mä aloin kuulee niinku sen juttu mä että mä sanoin kaikille mun frendeille, että, et jos mä alan tekee musaa, niin musta tulee vuodessa niinku yksi Suomen isoimpia, etsä, et mä pystyn, niinku, se on niin helppo skene, sillä räjähtää musaalla. Siis niin helppo. Mä voin ottaa Suomesta kymmenen tyyppiä ja tehdä niistä kaikista sillä lailla, ifa, tiiä, iso, iso. Tämä on niin sillä Suomi on, Suomi on maan jotenkin, me ollaan vitu yksinkertaisia ihmisiä. Mun omasta mielestä ja kaikki, mitä mä omalta tavalla sanoin mun frendeille ja mitä mulla on. Mulla on kameralla kuvattu klippi ennen kuin mut yksikään biisi tulee ulos, mistä mä sanon, mitä tulee tapahtuu. Ja mulla on se edelleen himas ne klipit ja kaikki muut. Mutta se, mikä, oli, se, mikä oli eniten se juttu, mikä ehkä puski tuossa vaiheessa, niin yksi iso juttu oli se, että yksi mun frendi, mä en tiedä, että sä sanoa sen nimeä tässä, mutta sillä kaikki tietää mun frendeissä, kenestä mä puhun ja näin, mä sitten tiedä, onko tämä ok sanoa tämä juttu, mutta siis se molemmat porukat delasilla ihan kahden kuukauden sisältyyliin, niin se oli semmoinen iso juttu, mikä muutti, että se koko ajan mä katsoin, että räppäreitä, okei, okay, Pop Smoke delaa, Nipsi kuolee, X kuolee, tiedätkö, Young Dolph kuolee, jengi kuolee koko aika. Sitten mä muistan, me oltiin ilta mun frendi kämpäs, sitten tää toinen frendi tulee sinne, sitten se on vaan vähän matkoilla, niinku ei, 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 ei matkoilla, mutta mm. vähän toisissa mm. ajatuksissa. Sitten se vaan sanoo, että joo, mun mutsi Sitten mä oon sillai, että mitä viittuu. Tämä on myös sanonkin, että mä oon tuntenut niinku, mm. tästä asti. Tiedätkö? Sitten sen jälkeen siitä meni hetki eteenpäin, me piti mennä salille, tekee perus tai joku treeni ja salille type shit. Sitten se tulee hakemaan mut vähän myöhäs, mut alopihalta. Sitten se sanoo sillä että siitä joku kolme minsa päästä, että joo, mä löysin just mun Delanneen himasta. Mallin mä olin vaan sillä että mitä vittua, tiedätkö että En mä osaa oikein itsekään sanoa tuohon yhtään mm. mitään. Sitten me mentiin salille. Sitten se äi, me treenataan siinä normaalisti ja mä mietin pään sisään sillä että mitä vittuu täällä tapahtuu, tiedätkö? Ja sitten mä sanoin vaan sille jossain, tietsä kesken sarjaa, että mä tekee tuota musaa nyt, tiedätkö, sata prossaa täysin. Ja siitä se lähti periaatteessa. Oho. Siitä mä olin sillä että ai, nyt mä alan tiedä, että se kirjoittaa sen. Siitä viikkojen jälkeen tyyli mä kirjoitin mun ekan biisi. Se, oliko se ajatus vähän tällainen, että jos en nyt teen, niin eikin ei, tiedä. Niin, tai mä aloin kautta. miettiä sitä, että, jätsät, mitä vaan voi tapahtua niin, milloin ja. tahansa ja näin. Ja sit oli sellainen, ehkä eniten myös se, että kun keksi koko ajan niitä tekosyitä sillä lailla, että vaikka, että mulla oli tollo jo se, että mä ajattelin, että mä halusin tehdä musaa, mutta mulla ei ollut vielä sillainen, niin kuin mun eka, eka tilanne, tilanne, että mä päätin, että mä haluan tehdä musan, tuli 2021 toukokuun ekalla viikolla. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä päätin, että mä haluaisin tehdä musaa. Mä kohdasin yhdelle kuvaajalle ja mä haluaisin tehdä musavideoita myös. että että mä tehdä, tiedä, se video, että se videoit, se mutta se ei ikin vastannut mulle. Ja sitten se jäi se juttu siihen. Mutta sitten tossa tilanteessa se kypsyy ja kypsy, kypsy kypsy koko ajan. Tiiä. Se niinku se idea siitä, että mä alan tekemään musaa. Mutta sitten toi jutun jälkeen, kun se mun frendi tuli ja menti sinne salille, niin sitten mä olin sillä tavalla, että I bet, nyt mun on niinku pakko, pakko alkaa, että sä duunaa. Et nyt on vaan niinku, pakko alkaa tekemään. Ja no, sit no, siitä koha se koha No. Sit se periaatteessa sitten lähti. Et niinku, niin Ja siinä oli paljon asioita, mitkä sitten että tai niinku helpotti sitten sen musan lähtemiseen. Niinku, ei mulla ollut mitään linkkiä mihinkään studioille, ei mulla, ei mulla ollut mitään tuollaisia tiedät sä, juttuja oikein tuossa vaiheessa. Mutta sitten tuli ihmisiä, ketkä sitten Jeesus muotin, että niin pääsee ns. vähän sillä eteenpäin. sitten se lähti siitä, hmm. lähti siitä liikenteeseen. Mistä muuten nimi on? se on pitkä juttu, mistä se on tullut. ei, no, me ei on. mennä siihen tässä me... podcastissa, mennään, siihen, mennään seuraavassa, mutta se on, se on, pitkä juttu. Se on, mut, mut se, on, se, onnistu, siis, se oli sillai, se on myös hyvä, kun sitten jengi kutsuu mua kortsuksi. Ja sitten se oli hauska juttu, kun mä lapsen, kun mä skeittasin, niin kortsu pipoi. Mm. Niin sitten se oli läppä, kun mua kutsuttiin jo silloin jotkut kortsuksi. Ja nyt kun muahan ei kutsuttu kortsuksi, niin eka vuoden ajan, kun mä tein musaa, musta tuntuu, että tyyli kalisto. Te tiedätte kalisto, mm. kuka tekee niitä tuota, videoita, niin Kalisto oli varmaan eka, kuka kutsui mua kortsuksi. Tai sitten joku, joku tai joku kledosta tai joku muu, mutta siitä se lähti. Ja sitten se oli mun mielestä hyvä, kun se oli vähän niin kuin sillä ihmisten antava nimi, tai antava nimi, että se ei ollut sillä lailla itse, että joo, hei, mä oon kortsu, vaan se oli sillä lailla, että kysyi, että eikö haittaa se. Mä ajattel, ei, mun mielestä se on hyvä nimi sillä että mä itsekin tiedän, että sillä lailla, mä piilaan siitä. Ei mulla ole mikään sitä nimeä vastaan. Mutta siis korel on no, siitä on pitkä juttu, mistä se on oikeastaan tullut, mutta se on, Mä en vielä laita sitä ulos. No niin. Mä sitä vielä pinalla. Ei tarvi. Ei tarvi. Uh, muuttuu, Sinkku. Joo. Sinkku, jos ihminen avaa Spotify ja sun diskografian, niin se on siellä ensimmäinen. Onko se oikeasti ensimmäinen? Laitatko sä heti ekan biisin? Se on joo, se on eka biisi. Mulla oli, mulla oli tota, yhden sellaisen, kenen mä olin tutustunut, tietysti, että sä just noissa niinku, ja, että sä yhteyksessä yhteyksessä yhteen äijään. Ja se oli semmoinen äijä, kuka teki musaa. Ja se oli äijä, kuka hoiti mut studiolle. sekä nyt ei halua, että mä sanon sen nimeä, se sanoi, älä sano sen nimeä näissä jutuissa. Mutta se tota äijä oli sillä lailla, että mä olin mennyt, mä olin kirjoittanut yhden biitin päälle biisin. Just sen jälkeen, kun me oltiin Friendikans siellä mun kanssa. Ja sit tota, mä halusin tota, katsoa, niin mä haluan mätsäävät vaatteet. Mä olin, mulla oli North Face, sellainen bufferi, ja, että se missä on keltainen näin, ja sitten mulla oli keltaiset Nike Dunkit jalassa, ja mä olin, että mä haluan mennä kuvaan video, että vaan niinku, että autosta tulee biitti, mä räppään kameralle, ja sitten tota, se kuvaa se jutun mulle. Se oli eka, mikä me tehtiin, mä katoin sen kotona, Just siihen, tiedätkö, helmi, jo, tiedätkö, 2022 alkuvaiheessa, mä katsoin sen himas, mä muistan, mä replayasin sen varmaan 50 kertaa kotona. Mulla on se video, mä voin näyttää sen jälkeen teille. Ja sen jälkeen mä sieltä että, että että vittu mä että sä et ei kukaan Suomesta, että sä sillä lailla teet tälleen tätä juttua. Sitten sen jälkeen mä kirjoitin siitä, muuttuu biisi himas, ja tota, ää, sit se oli valmiin se biisi jonkun aikaa, kunnes se mun frendi soitti mulle ja sanoi, että hei, toi äijä on nyt studiolla, jos sä haluat ei kun nyt toi äijä, äijä käy, tänään voit mennä äänittää, jos sä haluat mennä nyt studiolle, soita sille, mä heitän sulle sen numero, se natsaa, se pyytää sinut 2,5 euroa tosta. Mä oon sillä, että okei mä mee. Mä menen suoraan, lähetään studioille, mä käyn hakemaan se äijä ja sitten me äänitettiin muuttuu. Ja sitten me tehtiin periaatteessa muuttuu ekal kerralla silloin ja sitten sen jälkeen kaikki noi biisit, mun ekat neljä biisiä, muuttuu, oh no, lobos ja ei enää. Ne kaikki neljä biisiä plus musavideot oli tehty ennen kuin muuttuu tuli ulos. Että ne oli kaikki venas valmiin, että jos te menette kattoo, ei enää musavideon, mikä on biisi, mitä mä en olisi halunnut heittää ulos, mutta mä olin käyttänyt siihen silloin melkein joku tonni flyyssiä. Kaikki ne on maksanut vähän päälle tonnin tohon aikaa, mm. että ne piti vetää sillä budjetin kaa, että siinä on niinku miksaus, biitti, masterointi, äänitys, pikkukuva, musavideo, musavideoihin. No fitit maksoi aina ylimääräistä, mutta sillain niinku, toi tuotantopuoli. Ne oli kaikki tehty ja se ei enää, musavideo on kuvattu ennen huhtikuuta. Niin sit sä näet, kun mä oon siellä espalja tälle, että siellä on vielä lunta ja tälle. Ja mm. mua vitutti droppaa se heinäkuussa se biisi. Mut kun mä olin käyttänyt ne rahat siihen, se oli pakko laittaa sä, ulos vielä. Et sit se oli, se oli pakko pistää. Mu, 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 muuttuu oli eka biisi. Se on mun mielestä yksi mun legendaarisimpia biisejä, mitä on tehty. Ja hauskin vielä se, että se oli kaikki noi biisit, oli ekoi biisejä, mitä mä koskaan. Ik, muuttuu oli eka kerta, kun mä äänitän mikkiin. Mä en ollut ikinä okay. äänittänyt. Siis mun känseliin, mä, en ole, mä koitan katsoa tällä, jos mennään ajat, mä sanoisin sillä nopeasti, että kun me mennään ajassa eteenpäin, kun missi tuli ulos viime kesänä, mm. se oli eka kerta, kun me teimme vast demoi. Tiedätkö, et ne, niin, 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 että kaikki mun biisit on ollut niin, että mulla on studioaika, mikä maksaa X määrää, mä maksan sen omasta pussista, niin mä en voi mennä studiolle kirjoittaa, vaan mä teen biisit valmiiksi, mä menen studiolle, mä äänitän tänne siellä ja sit se on siinä. Enkä mä tuolla osannut se miettiä sillä, ei mulla ollut, kun muuttuu tehtiin, niin en mä pystynyt verrata, että pitäisikö mun äänen kuulostaa jotain, pitäisikö mm. joltain, pitäisikö joltain. Totta kai vielä ekaa kertaa mä näen ihmistä tälleen vähän ujostuttaa, hyppää mikkiä ei oikein tiedä mitä tekee ja näin, niin sit se on vähän, että se Ja tälleen, Mut siis nyt mä karkasin vähän aiheesta. Ei, kun kuitenkaan, joo, kuitenkaan, joo, mutta joo, näitä on kuunnella, kun ollaan mm. eri sukupolven tekijöitä. Mm. niin, se, mm. Meidän, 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 mm. niin ver jos verrataan meidän, meidän niin, kun nuoruuteen, kun mm. aloiteltiin, niin se olisi ollut ihan niin, ennen kuulumaton, että joku, kukaan julkaisee ekon juttu. Joku joo, Niin Paljon sitä, niin kun, että mitä pitää treenata yeah. treenaa ja opetella. Ja... Sata prossaa. Kyllä mullekin so. kaikki koitti selittää. Mä vielä mun frendit koitti opetella, kun mulla oli kuusi biisiä ulkoon, että mikä on just tuplariimi ja tälleen. Ja sitten mä olin vaan, että mä en tajuu, että nämä on vaan rimmaa, mitä mä sanon. Mä, meteltin, <coughs> sillä, että mä en ollut sillä päässyt niin kuin mikä to. läppitekniikan sisällä. Joo, joo. joo. Eikä mun ekois niin ollut monessa kaikis kaikissa Mä tykkäsin vaan tehdä sillä lailla, että mulla oli asiaa, mitä mä halusin kertoa. Joo, tiiäksä, joo. sillä lailla, että en mä miettinyt mitään huukkiä tai rakennetta tai mitään listasijoituksia tai mitä tällaisia. Että se oli vaan niin musa. No niitä nyt ei muista kannatakaan. Miten niin. Mites noi niin. tota, biittipuoli tossa alku, alkupäässä? Alkupäässä mulle teki mun ekat varmaan, Ekon vuoden ajan suurin piirtein mulle teki biittejä sellainen äijä kuin Joa Sundberg. Joo. Ja. se oli just tuossa ihan lähettyviin, niin kuin sanoin. Se teki ekat kaikki biitit mulle. Et se oli sillä lailla, että käytännössä, me tehtiin osa. Ne lähti käytännössä, että mulla on joku YouTube-biitti. Ja sitten mm. sitä lähdetään vaan miksaa sama temposeksi, ja sitten se vaan muutetaan. Tiiätkö, että sillä lailla, että se ei ole sama biitti, mutta sillä lailla, että se tempo on vaan sama, että voi räppää samalla niin, tavalla. Niin, että Joo, jo. Siitä se lähti periaatteessa. Tai siis se oli, joo, oli se, kuka teki kaikki ekat biitit mulle. Mun mä olin vähän hämmentynyt. Niin mä tota, kävin tuossa kävin tuossa just tätä jutustelua varten diskografian lä läpi tuo niin on aika hämmentävän kova suoritus sillä, että mm. no kyllä kestää vertailun noin ekat, mm. jos sä oot tolleen tehnyt, niin mm. on mm. sulla mm. aika hyvä hanchi ollut, mitä tässä ollaan tekemässä. Mm. Et, et, tuota, ja hauska, vähän semmoinen DJ Mastered -henkinen, henkinen, meininki ja tuota, läpät edellä jättää, jättää hyvin ukon tilaa ja, pistää kuuntelemaan. Mm. Mm. Ja jos, jos sallit, niin, musta, niin kun, ää, en, en, en siis tarkoita, että mitenkään loukkaavana asiana. Mm. Mutta Nyt loukkaat. Sä mm. oot <laughs> niin loistava esimerkki sille tavallaan TikTok-ajan artistista, joka on yeah. hyödyntää sen, koska jos mä no, muistan, mm. kun sulla alkoi alko mm. tulee munkin munki, munki, munki fiiliin niitä, ja siis mm. on tavallaan se, että eikä niin e- eka, eka, kiinnitti huomioon tavallaan just se visuaalisuus. Mm. Mm. Että miten niin kun, tavallaan vaatteet matchaa ei edes keskenään vaan ympäristöön. Mm, <laughs> niin mm, tota, mm. niin musta niinku, tavallaan se, että mä silloin, silloin jo pohdin sitä, että tämä kaveri niinku hiffaa, hiffaa niinku tämän, mistä mm. tavallaan tämän hetken tuosta alustasta on kyse. Mm. Enkä mä näe sitä, kun, kun sä sanoit äsken, ei sanonut pahalta sitä, että se TikTok-juttu on siis sillä tavalla että mä koen, että mä oon itse aloittanut monta juttua, mitä muut on kopioinut sen mm. perässä sillä lailla sataprosenttisesti, että, niinku, että, eihän ennen tota TikTokissa ollut vielä sillä aktiivisesti mitä niinku, että mä en edes itse aloittanut tai kelannut, että mä kelasin, että musavideot riittää. Jumalan nimen mä ajattelin, että musavideot riittää, mm. kunnes mun eka musavideo se muuttuu, saa joku kaksi tonnia päivässä näyttöön. Ja se oli hyvä, että mä olin mm. sillä, että oikeasti 2000 ilman mitään, mulla oli Instagramissa 300 seuraajaa, sillä, että se oli oikeasti niin kuin, paljon. Mutta sitten mä julkaisin, me kuvattiin viikin holleelta mun tokaan biisiin lipsynk video Ja sitten mä aamulla mä herään, mä katsoin, se on saanut 10 tonnia näyttöjä. Mä oon, että miten tää sai kymppi, tiedät sä mitä. Ja sitten mä tajusin, tiedätkö, että TikTok on se juttu sillä lailla, niin että hmm. sitä pitää alkaa vaan. Ja sit se, siitä mä oikeastaan tajusin, että TikTok on alustan sillä Tällä hetkellä ei ole mitään muuta alustaa, mikä on samanlainen kuin TikTok, mutta ei TikTok ole sillä että sitä, musas mun mielestä se on pakollinen hyödyntää, mutta ei sitä ole sillä kaikissa kaikissa jutuissa välttämättä TikTok ei ole se oikea juttu. Ei, ei ja, että, ja, niin kun... ja, ja, nytkin, nytkin jos, on, jos oikein, oikein, olen aistinut, niin tuntuu, että sekin rupeaa vähän olemaan niin, ku, niin, ylikuumentunut. Että, niin, no että... ehkä musiikin, musiikin, joo, musiikin kannalta se on tosi yliku, yli, ylikuumentunut, ja tällä hetkellä musta tuntuu, että nyt kun kaikilla on mahdollisuus tehdä musaa, niin kaikki menee sinne niin TikTokiin ja laittaa sitä pihalle. Ja sitten niistä ei kuulu välttämättä enää sen jälkeen, tiiäksä. että ne tekee ne hetken ajan sitä juttua ja tälleen. Tämä Mut. on ihan samantyyppinen ilmiö kuin Way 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 Back, mm. oli mikseripistenneet. Mm. Ja, mm. Tavallaan aina kun tulee uus sukupolvitekijöitä, mm -hmm. niin se synnyttää sitten, että et monet mm -hmm. ajattelee, että mekin voidaan tehdä tätä. Kyllä. Ja siis kivaahan se on tehdä. Kyllä, niin kyllä. Samalla tavalla ennen joku mikseripistenneet oli tukossa jengin niin sen ajan tavallaan mm -hmm. sitä, sitä räppiä tai... Kyllä. Eri, niin kuin, niin kuin samalla tavalla kuin TikTok, eri tasosta, on, hyvä, on, hyvää tuotetta ja on, on, ei niin hyvää tuotetta. Kyllä, kyllä. Mutta että, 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 se on vaan niin kuin tämän ajan. Mm, se on nyt tällä hetkellä se juttu, että se volyymi on niin kova, se on hullu miettiä, mihin me mennään TikTokista seuraavaksi, koska tota, ihmiset on jäänyt jo koukkuun siihen, mitä TikTok on, niin mikä on seuraava yhtä koukuttava nopeampi temposempi alusta vielä no, siis se, se on tulee, jännä. se tulee tappamaan musiikin sit lopullisesti jos, mm -hmm. jos, jos, jos nyt, se jos, menee jos, vielä nopeammin. Niin, että jos se nyt Jeep. on niinku 15 sekkaa Jeep. Niin tavallaan se Jeep. sun Jeep. sun hu, se, millä sun pitäisi vaikuttaa niin yritän mm -hmm. nyt 5 sekkaa tehdä joku huukki. Joo, joo, ei. Mua ei kiinnostaa ei. se että, että kun nyt, nyt kun tuli ilmi että mitkä nuo sun lähtökohdat on ja sun ei pitänyt tehdä musaa että se on verrattain tuoreessa kipinä, että nyt nyt mm -hmm. niin sulla on ollut jo tosiaan noin hyvä pläni, Saat mm. sä oot nähnyt jo ton, niin millä helvetillä? Tai et, et, et mi, mihin, saat sä oot niinku tukenut ton sun, miten mä nyt jäsentelisin tän? miten sä oot osannut niinku suunnitella, että ei ole niinku taustaa ja sitten yhtäkkiä, että sä oot osannut mennä tolleen, että sulla on kamaa valmiina ja, ja, ja niinku, et mä, mä, mä että... näen, mitä tästä tulee niin mm. nuorena heibona, joka ei ole vielä ollut musa bisneksessä sisällä. Niin mistä helvetistä sä oot arvannut, että näistä naruista, kun mä vedän, niitä tää toimii? Mun mielestä se oli itse asiassa tämä selvyys jotenkin Suomi. Niin kuin mä sanoin sen, että, että, että jos tuohon nyt tuodaan ihmisiä, jotka osaa räpätä kymmenen, mä voin ne kaikki kymmenen tyyppiä blow sillä en sano sormiin napsauttamalla, mutta sillä jos, saa, jos jokaisella niillä on vaikka 50 tonnia rahaa, mitä ne pystyy alkaa käyttää itteensä. Ja ne pystyy alkaa, niin ne on niin halu tehdä sitä juttua. Niin nykypäivän se on enemmän kiinni siitä, kuka haluaa sitä eniten, rehellisesti. Se on eniten kiinni siitä, kuka vaan haluaa tehdä musaa eniten, kuka on valmis antaa sille asialle, että se kaikista eniten. Mun omasta mielestä, mun niin kuin, että mä, kun, mä, kun, mä, ekan kerran niin kuin tutustuin Kledokseen sillä lailla, viime vuoden jossain alkuvaiheessa ja ehkä sitä edellisen vuoden lopussa mä näin se kerran, Mutta vuoden alkuvaiheessa mä muistan, kun se sanoi kans että, että ollaan rehellisiä, että ei sun ekat biisit vielä lähtenyt sillä lailla. Mä sanoin, että, että ei tietenkään että se on hullu mentaliteetti ajatella, että sä droppaat ekan biisin mm. tai tokan ja sit sulle käy huugot. Sillain, että se on niin kuin hullu ajatella tolle. Ei mulla ollut ikinä mitään tollasta ajattelutapaa, vaan mulla oli se, että mä droppaan neljän ja kolmen viikon välein koko aika biisei videoiden kanssa ja mä vaan pistän sitten pihalle pakosti, joku niistä lähtee. Tiiä, et, et jos jengi ei, et, et, kun ne läpät on hauskoi, se näyttää hyvältä, niin jossain vaiheessa jengi alkaa vaan respektaa sitä sun työmoraaliikin siinä jos sillä Tämä ei ainakin tekee tätä hommaa, tätä ei kiinnosta vittuukaan mikään muu, se vaan tekee tätä juttua. Eli mä ajattelen, että ajankaa se on niin se lähtee pakosti, tiedätkö, sillä lailla, että sen on pakko lähteä, wow. Mulla oli tollanen, mä, wow. mä, en usko rehellisesti, varsinkin nyt kun musta tuntuu, tiiä, että tämä musa on ollut semmoinen, että on yhdessä jutussa sillä lailla, menestynyt tiettyyn pisteeseen asti. Tai sillä että mä voin itse, mä, mä, en ole koskaan, mä en oikein osaa puhua itsestäni tietyllä tavalla, mutta sieltä, että jos mä nyt mun pitää sanoa näin rehellisesti, tai mä puhuisin jostain toisesta, niin mä koen, että mä oon musalla menestynyt tietyn verran, tiedäksä? että mm -hmm. mä oon saanut musas tietynlaisen kohan, mikä on ollut, tietää, niin kuin hullu juttu päästä tähän pisteeseen ja päästä kokea kaikki ne kokemukset ja näin. Mut niin kuin, Sanovaa. Sano siis Sano, tämän tässä podcastissa aikaisemminkin, mutta ihan siis tilastollisesti kaikista ihmistä, jotka tekee musiikkia, mm. niin prosentti, prosentti mm. kaikista tekijöistä tienaa rahaa sillä. Joo. Ja jo joten, jo. jos pystyt, pystyt elättämään itse asiassa, niin sä, pystyy... sä oot, jo vähän niin kuin menestynyt mm. siinä. Joo, sata, sata prossaa. Mun mielestä jotenkin musaskin on sillä että ky kyllä, nyt musaskin pystyy kasata joku, tietsä, sillä ja varmaan kahdeksan tulolähdet, jos sä teet aktiivisesti musaa koko ajan. Et mä en niitä mieti ehkä myös noitkin juttuja sillä lailla, että mikä, mitä kautta Musas pystyy tehdä, tietsä, rahaa ja näin. Mutta ei se ollut koskaan sillä että eihän mä tehnyt musasta eka vuoden aika mitään rahaa. Mä menin melkein 40 tonnia miinukselle. Mm. Tiedätkö, että ei siitä tullut niin kuin mä, tein, mä, menin melkein, mä menin, tyyli 40 tonnia miinukselle ja mä tein 8000. Että mm. ei se ole vielä niinku, se ei ole bisneksen hyvä bisnes tuossa vaiheessa. Ei. Et saa kyllä, tiiäksä, Kiitos kun ei, sanoit, tuossa on siis, aika siis, väärä käsitys joo, ei, nuorisolla. Siis, <laughs> siis tästä, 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 sillä, että tietenkin, tietenkin siis mä ik, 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 kuka, kuka, meistä vähättelee mm. sitä niin musaa bisneksenä, mutta sit tuntuu välillä, että nykyään on valloillaan käsitys just, että musaa on niin helppo ala mm. tehdä mm. Ja, ja on se helppo tehdä joku tonni. on se helppo rehellisesti, ja mä, valehtelisin, tiedät, että on se helppo mm. tehdä joku kybäkoo, mutta koita tehdä, tiedät, sillä lailla, niin kuin seuraavat 20 vuotta, niin ei se ole sillä lailla ei tapahdu sormiin naksauttamalla. Koita olemassa nykyaikana yli kolme mm. vuotta mm. Jos haluaa olla näkyvillä koko ajan, mä uskon, se on helppoa, tiedä, sillä lailla. Mä oikeasti uskon, että se on. Jos haluaa, ja on palava niin halu tehdä sitä juttua ja haluaa hyppää kaikki uusi juttuihin messiin, niin mä uskon, että se on mahdollista tehdä mm. se, mutta jos on sillä niin kuin, että jos sä haluat ottaa välivuosi jonkun verran, niin kyllä sieltä tulee uusia tekijöitä, ketkä sitten yes, sure. tekee se Tulee jo, ja toisaalta, toisaalta. toisaalta siinä on myös sit se, että jos on mitä pitempi ura, niin kukaan, mm. kukaan ei voi jatkuvasti olla faramillimäellä naama, niin se on tosiaan palavaa. Nimenomaan. Tai, välillä on ei. pakko mennäkin. Totta lönnä, kai, kai, on, kai, on, on, on. on, on sataprosenttisesti. Että et, et, et mm. miten, miten, miten pitkäikäisen uran voi tehdä, niin se vaatiikin, mm. vaatiikin sitä, että osaa, osa myös mm. jäädä vähäksi aikaa pois, että voi tulla takaisin ja olla tässä kiinnostava. Sata prosenttia. Kukaan niin ei ole kiinnostava. Ei, ei loputtomiasti hei hei. Olitko silloin muksuna, mä tiedän, että on aika humble beginnings ja, ja, ja tota noin, mutta olitko silloin jo... Vaatteista kiinnostunut. Mm -mm. Sä et ollut kova matchää ja vielä, vielä Junnuna. Läärijyhdistelijänä arvostan ajan meininkiä. Mulla aloin vasta Mutta... kiinnostua vaatteista 2018 loppuvuodessa. Ja kuuluuko se sun plani, että sä ajattelit, että ei se tuli. Sun, sun pitää olla erottuva, että ah, sit tuken, kun mä musaa. Niin. Joo, totta e, kai se oli sata prossaa. Sitten pistit siihen. mm -hmm. Niin kuin mä sanoin, mä suunnittelin musavideoita enemmän kuin biisejä alkuvaiheessa. tiedät Tiedätkö sillä että mikä mätsää mihinkin mikä näyttää minkäkin kikkaa tälleen. Nykypäivän, kun resurssit on kasvanut niin paljon, niin se on paljon helpompi tehdä, tiedätkö sillä että Tuossa vaiheessa mun oli pakko miettiä, että onko tämä track 200 euroa, sä sillä että minkä kaa mä käytän sen ja tälleen. Mutta nykypäivän se ei ole just tällä hetkellä niin iso juttu periaatteessa, niin siksi mä koen, että nyt se ei ole sillä se on edelleen sama juttu. Mä fiilaan vaatteista paljon, mutta kyllä se oli tuosta vaiheesta, niin kun, tai oli alusta tuo juttu, mutta ei mua kiinnostanut vaatteet vittuukaan vuonna 2017. Sillä lailla, niin että et mä käytin H&M, Zaraa, tiedätkö sä, sillä lailla Nykyäänkin käytän jotain piisseitä tiedätkö mutta mä tarkoitan, että niin toho aikaan en mä miettinyt, tietä, että, että mä käytän Air Force, ja Mulla oli ihan sama, onks nämä mm. se oli ihan sama mulle käytännössä. Et, sillai, silloin mua ei vielä kiinnostanut oikein vaatteet ollenkaan. että se tuli vastit myöhemmin. Et silloin 2018 vuonna koet oli eka kerran. mu kaikki lähti, kaikki lähti versatsin vyöstä. Kaikki lähti versatsi vyöstä. Ja mua vituttaa, että mulla ei ole sitä enää. Mä oon koittanut metskaista Ai kaikkea. se olisi kova muistopiisi. Se olisi, se olisi, sairas. Mä en tiedä, miksi mä myin sen. Myin miksi sä myit Mä myin sen eteenpäin. Mä en tiedä, miksi mä myin. Mä, mä, en, mä en tiedä, mitä mä kelasin. Mä olin matkoilta jotain, mutta mä myin sen. Ja sitten mua ärsytti, mä sain sen vielä halvalla. Mä sain sen hyvää hintaa. Kaikki boksit, kuitit ja näin. Ja mä etin sen naurettavaa hintaa pois. Jollain on Corellonin. Jollain on mun Täh, versat hyvä. Jos tulla on se, laita mulle viestiä. Mä ostan se takas vaikka tuplahinnalla. Se oli legendaarinen. Eli se on ihan piitottu. Se oli valkoinen. Siinä oli se iso medusa siinä keskellä. Mm, no. sit se, oli, se oli crazy. Mutta kaikki lähti siitä. Ja miten se ensimmäisen neljän, neljän biisin patchi, kun se oli, se oli, pihalla, niin missä sä olit niinku silloin? Minkälaisen vastaanoton ne sai? Miltä tuntui siinä? Ja mikä vaihe sitten laitettiin silmään? Kun neljä eka biisi tuli ulos, mun kolmas, kolmas, biisi, Lobos, oli se, mikä lähti sillä Se oli semmoinen, että se meni ykköseksi mun mielestä sinne trendaavien biisien listalle. Aivan. Mä en ole edelleenkään ymmärtänyt, miten se toimii, mutta kyllä. mäkään en ole se, ymmärtänyt. ei ymmärrä, <laughs> mäkään en ymmärrä. miten se toimii, mutta mä ymmärsin, että jotenkin tyyli, et että miten sitä somessa jaetaan, tiedätkö yeah. että jos sitä jaetaan paljon ihmisille ja näin. Se oli sellainen biisi, missä mis oli paljon läppiä. Mä tiesin, että se viisi tulee tekemään jotain. Mä sanoin siinä biisissä, että mä haluan panna Jumboon Jadeista yhtä lyhyt bruneen myyjää. Ja yes. se oli se, mikä räjäytti sitä biisiä sillä lailla. Tai se ja sitten siinä oli yksi toinen läppää. Oho, se hävistää muu ja poisti mut snapista. Siihen tehtiin TikTokissa joku muutama tuhat reilu videoa, Ja se lähti boomaamaan siitä. Ja siksi mä sanoin, että mua ärsytti dropata se neljäs biisi, ei enää, koska nyt mulla on tullut vähän juttuu, tiedätkö, meininki, ja nyt mun pitää droppaa biisi, minkä mä oon tehnyt, tiedätkö, keväällä periaatteessa. Niin mä en olisi halunnut heittää sitä ulos, mutta kun ne rahat oli kiissiä projektissa, oli pakko laittaa. Mutta noitte biisien jälkeen mä olin siinä tilanteessa, että mä äänitin mun ekan biisi, mikä lähti, kehä. Ja kehä oli eka biisi sillä striimassa, se varmaan kolme kertaa enemmän kuin mikä aikaisempi biisi oli striimannut. Ja kun kehä tuli, mä tein kehän, ja sitten mä olin sillä että mä heitän tämän ulos, mä soitin sitä lössille ja mä muistan sillä lailla. varmaan kuusi ihmistä, kelle mä soitin, se jengi oli, tiedätkö, autos kylmillä väreillä. Sillä että vittu, tää on sairas biisi. Mä sanoin, mä heitän tämän ulos heinäkuussa, ei ku elokuussa. Sitten mulle sanoi eri lössi, että älä vitus laita sitä ulos, että toi äijä, kuka pitää Spotify listoi. Ei lomalla. ole töissä, se on lomalla, että älä he, säästä toi tietossa, pidemmälle. Mä oon että mun on pakko nyt puskea jotain ulos kummiskin, että mitä mä laitan pihalle. Mä oon, ai mä studiolle tekemään, mä tein G-spotin, siihen väliin vaan sillä kirjoitin vaan nopeasti, tiiäksä. Mä menin tekemään G-spotin siihen videoon, heitin sen ulos ja elokuulle ja sit mä säästin se kehän. Ja sit kaikki, niin kuin kaikki sanoi, jätä tämä keha oli eka biisi, mikä sit sillä lailla lähti, tiedätkö, että se sillä lailla niin Lähti heti. Se oli eka biisi, mikä meni top 50 listalle. Se meni varmaan siellä joku 38 tai jotain tällaista. Sillä että mä heräsin aamulla, kun se tuli, Mä muistan, mä olin tullut roudeilta himaan, mä tulin 12 musavideo tulee ulos, mä oon just ollut droppaamassa jotain, mä juoksen kotiin viisi minä ennen sitä, mä alan screenshottaa tai pikkukuvaa ja mä laitan se YouTubeen se video ulos. Ja sit mä muistan, kun se lähti, mä aamulla, ja mä herään joskus 12, mä katson spottaria, mä oon 15, mä 12 tonnia, mä oon mitä vittu, tiedätkö, tää on ihan sairas, mä olin ihan häseis, mä olin ihan, tiedätkö, Mä oli ihan shokista, tai mä ollut shokissa, mutta mä olin siellä. se alkoi saamaan myös sellaista ekaa niin näkyvyyttä ihmisiltä, mä muistan, William Jakosen, Kledos Jakosen, jotain muita tyyppejä Jakosen, sä Ja sitten se oli tohon aikaa hullu juttu hiffaat sä että, nyt tää alkaa saamaan, näkyvyyttä. Ja se oli huudel hullu juttu, sillä että koska mä, mä, olin tosi aktiivinen, tiedätkö, niinku, paikoissa ja näin, ja mä oon koko aika menossa ja tälleen, niin sitten kun mä näen ihmisiä se päivän aikana, kaikki on näitä se Kledos Jakoto biisistä. Mä avaan sillä, että joo, mä näin, se jakosi se biisi ja tälleen. Siinä oli niin se oli eka sellainen hullu juttu. Ja sit siitä musta tuntuu, että lähti mm -hmm. niin kuin, tai siitä musta tuntuu, että siitä, se loi suut uut motivaatioa tosi paljon, että tuli taas semmoinen uusi juttu, ja mm -mm. Se, oli, se, Oli, iso juttu silloin. Mä laitan vähän, nyt yhdistän, yhdistän lankoja, niin oliko niin, että, että sä et vielä niin tuossa vaiheessa ollut mitenkään niin connected niinku jo olemassa olevien tekijöiden mm -mm. kanssa? Mä olin tuossa vaiheessa ihan bändös vielä. Joo. Ihan bändit. Ja niin yksin. Mus musan kanssa yksin. Ihan yksin, yksin. musan kanssa. Joo, ihan yksin. Wow. Self-made. Self-made, oh. jo. joo. joo. Mutta tossa vaiheessa mä olin ihan, ja tossa vielä eteenpäinkin pitkä aika, tiedätkö, sillä että oli ihan siis sillä ihan, tiedätkö, Mä elin mun omaa elämää, tein no jutut ja kyllä mulla oli jo tos kehän aikaa selkeä plääni, tiiätkö, sillä mitä mä tein, niin kuin sellainen jatkuva mm. plääni vielä ja näin. Mutta toi jälkeen, toi jälkeen, kehän jälkeen, Kehän jälkeen mulla oli tyyliin Nessu valmiin, Mä muistan, mä olin kuunnellut yhden lontolaisen sellaisen artistin kuin Dick Dad. Se on sellainen drilli-artisti, Nyt se meni linnaan just ja on varmaan 15 vuotta koitti tappaa yhden äijän ja hattiin, että se, tyhmä juttu, miksi se teki tolleen. Silloin oli yksi biisi. Mä muistan, mä olin ilta sillä talopihalla ja mä kuuntelin sitä biisiä. Ja sitten mulla oli vaan koko aika huukki mielessä että tänä vuonna mä teen nimeä itselleen, mutta ensi vuonna mä meen Ja se oli sen Nessun, tietsä, huukki. Ja sit, vaikka se on ihan drillibiisi ja Nessu on just enemmän sellaista master tyylistä musaa, mm. enemmän sellainen mm. niin klubibiisi. Ja sit mä tein vaan sen sit Siit Ja siinä välissä mul tuli myös se OTB-jakso ulos. Joo. Ja sit tota, no, mutta joo, siis siinä vaiheessa mä tein vielä kaiken ihan siis 100 yksin. Joo, eli no. nää nämä jannut, kenen kanssa nyt fiittailette ristiin ja muuta, niin ne ei ollut sun frendejä vielä. Mm -mm. vielä tossa. Ei. ei, en mä, en mä, tuntenut vielä ketään tuossa vaiheessa oikein. Varmaan uh. vasta joskus loppuvaiheessa loppu. Mä sen vuoden lopussa oli ekan kerran, mä tapasin ihmisiä, mutta viime vuoden alusta asti. Kun stadion on muutenkin niin pieni paikka sillä että kun mä tiedän kyllä kaikki etukäteen jo sillä mm. niin jos mä nyt tiedät just stadista olevista ihmisistä, niin sillä junnuista tiedät paljon ihmisiä etukäteen. Sä, tunnet, sä näet niitä jo Stacella, sä näet niitä kampissa, sä näet niitä jo, niin kuin eri paikoissa, mutta ei sillä niin aikuis, aikuis että se ei vielä ollut mitään linkkejä. Että se tuli vasta vasta vuoden loppuvaiheessa. Eka juttu varmaan oli, mun pitää joka haastiksessa, minkä mä teen, niin toi Bax vitulee ja perustaja, niin siis Bax on ollut sellainen äijä, kuka on legit, niin kuin, vaikka se ei välttämättä ole tehnyt mulle paljon, mutta se on tehnyt mulle ihan vitusti se äijä, sillä niin että vaan se, se läsnäolo tietyissä asioissa, on oh jeesannut mua ihan vitusti. Ja se, okay. että se otti mut vitulle ja kiertoja mä, mä, aina respektaa ihmisiä. Mä, vaikka jengi mulle kuin paskat, mä aina respektaa loppuun asti, kunhan, kun, jos on tehnyt mulle joskus jotain hyvää, tiedätkö, sillä lailla, koska mulla on oikeasti ollut tilanteet skidin, että mulla ei ollut ruokaa himas. Tiedätkö, faijaa matko oli jossain, mutsista ei kuulu ja tälleen. Niin jos joku tekee mulle jotain, mä muistan sen. Niin se, että Bax otti mut vaikka sinne kattilahalliin, niiden ekalle vituleen ja keikalle, heittää vaan yhden biisi. Ja se, että se otti mut toin jälkeen, vitulle ja kiertueelle messiin, se äijä plessautti mut noille jutuille. Vaikka vaik, ekasta keikasta mä sain nolla euroa rahaa, niistä mm. seuraavista keikoista, mä tein varmaan seitsemän keikkaa ja sain niistä joku mulle jäi varmaan viisi tonniä käteen, et sekin on kyllä kova määrä jos sillä lailla, et tiedätsä mut sillä se se oli vitu hyvä määrä. Se, se kyllä jeesas mua paljon ja, ja sitten antoi just, tiedä, sä, vaatteet ja tiedätsä kaikkia tollasia juttuja. Et se oli iso juttu. Kova. Nessu2022 Vähän jo sitä sivuttiin ja, ja, ja tota, sitä voisi vähän avaa. Henkilökohtaisesti se on ehkä se hetki, mm. kun allekirjoittanut törmäs sillä oikea kunnolla korrelo, Niin. Nessu oli sillä lailla, että tota, et, et kehä oli tehty, tai kehä oli tehty, julkaistu. Ja sitten kun kehä oli julkaistu, niin saman päivän mulle koodasi tämä Cheekin, ihan riivaaja tai vasen käsi, Jimmy Pääkallo. Ei nyt sano riivaaja, mutta Chiikin toinen äijä kohdas mulle. Se oli mulle sillä että et tuu käymään, tiedätkö sä täällä. Mä sanoin vaan, että totta kai mä tuun käymään siellä. Ja se menin käymään tyyli seuraavan päivän. Siis Jaren kämpillä. Joo, siellä no. Westendissä. Ja se mä menin sinne. Sitten tota, ei mitään, ne koitti, se koitti, koitti sainata siellä niin mua, että mä sainaisin tänne Liivalle. liigalle. joo. Sitten mä olin sillä lailla, että et mä en oikein vielä tiedä, että se tai sillä lailla, että tämä ei, ei välttämättä ole se oikea mesta, tiiä, että sä se, se liiga, et liigalla on niin isosti se cheek leima siinä päällä jotenkin, että sillä lailla, että se ei ole välttämättä se oikea juttu. Mutta joo, sinne mä menin, ja se oli sitten semmoinen kans, tiiä, että sä kans avasi jotenkin silmiä vitusti sillä lailla. se oli semmoinen juttu, että se oli tosi iso homma ja näin. Mutta sitten sen jälkeen mä päätettiin, että me heitetään ulos se OTB-jakso, mikä oli tehty, ja sitten sen jälkeen toi Nessu. Ja sitten Nessu vaan oikeastaan rakentui siitä, että Nessus oli sillain, mun mielestä Nessun toka verse on yksi mun kovimpi, varmaan, varmaan, ehkä kovin verse, mitä mä oon ikinä tehnyt. Niin Nessu biisis toka versio on kaikista sairaan verse, mikä on. Sitten se tehtiin vaan ja sitten se tuli ulos. Hmm. Nopeasti videopurkki kuvattiin se sillä ihan paris tunnista yli. Autolla paikasta paikkaa ja paikasta paikkaa ja tykitettiin se pihalle. Nessu oli, se oli kyllä iso sellainen käännekohta. Ei verseistä kun puhutaan, koska nykyään, nykyään yllättävän kyllä räppärit puhuu yllättävän vähän niiden verseistä ja baareista ja muusta. Ja mä ymmärrän, että ei musiikki olekaan mm. ehkä, ehkä niin kuin nuoremmalla ei ole enää niin lyriikka tai sisältö keskeistä. Että enemmän, mm. enemmän se kaikki muu ja siinä ei mitään väärää. Mutta kun jämällä on aika paljon baareja. Mm. Niin, kuin, niin on ollut tälle, koko ajan. Tällainen niin perinteisen... Mm. Pe, perinteisen räpin ystävänä, niin se on musta mm. ihan todella, todella siisti, että sitäkin, mm. sitäkin soihtua kannetaan vielä. Että, että se on ollut mikä... aina se mun juttu vähän niin kuin, ja se kun mä sanoin tuossa aikaisemmin, että mä kirjoitin mun Frendeille biisiä 2008-2019 vuosin, niin se oli se, mihin nekin tarttui, että se just, että nämä läpät on hauskoja, tiedätkö, ja sillä lailla. Millaisia millä räppäreitä sä oot itse sitten fiilannut? Niin Tämä on myös, mikä meitä molempia aina kiinnostaa mm. vähän, että koska tavallaan mistä se DNA tulee? Että... No siis kun mä sanoin tuosta, että, että Suomi, mä oon niinku vaik esimerkiksi tavannut sillä lailla, kun mä en tiedä suomi räppäreistä sillä mä tiedän just niinku päätyypit, tiiätsä. tai sillä ne, ketkä on ollut niissä, jutuissa, mm. tiedän, kaikki tietää ne, mutta sitten kun mennään vaikka, mä vaik, tiiätsä, tippa T tuli puhuu mulle, mä mietin vitu kuka tää äijä on. Tiedätkö, sillä, että mä en no tiedä, just... kuka tämä äijä on, tiedätkö, sillä, että mä kävin kysyä yli mun keikkamyyjältä silloin, et, et kuka tuo vitu äijä oli, kun mä tuohon tuli? Sano, toi tippa. Sitten mä avasin, että Aha, toi jo toi. Tiedät. Sitten mä ollut paljon tyyppejä, mä oon tavannut jossain ja sitten mä en ole tiennyt, ketä ne on, koska ne ei ole samalla tavalla ollut esillä niissä alustoissa, mitä mä seuraan, mm. Tiedätkö? enkä mä kuuntele radioa tai tälleen tiedät, se juttui. Niin, äh, sillai, mä kuuntelen lähinnä vaan niinku musaa, jen, niinku jenkkiräppiä, lontooräppiä, tosi vähän, mä en kuunnellut Suomi musaa yhtään ennen kuin mä aloin itse tekemään, että se alko alkoi tutustua tyyppeihin, tiedätkö sillä lailla, että niin et, et, et mutta jos puhutaan jenkeistä, mä kuuntelen paljon Lil Baby, mä kuuntelen tällä hetkellä Lil Dirk, mä kuuntelen siis Chicagosta melkein kaikki, ketä on, Siis sillä on aika lailla kausittain, se on just jännä, että nyt on tullut uusi äijä, just kenestä jengi puhuu, että mun viimeisin biisi Oreo olisi kopioitu siitä, jengi heitti jotain läppää, tämä Bosman Low, kuka blow upas. tällä hetkellä joku niin puumaa paskaksi, se on ää, Floridast, Floridasta, Miami ja tälleen. Mä kuuntelen paljon siis räppiä lähinnä, mä, har mä, en kuuntele niin paljon melodista, nyt mä oon kuunnellut kyllä tosi paljon viime aikoina, ää, Evelinan vanhoja biisejä, kylmiä väreitä ja sun no. tyyli, se, se, on sun vika ja sitten sitä Hanin, missä on MG Fiittaa, no. noit biisejä. Noi oli sellaisia, mitä mä kuuntelin jo niin silloin, kun ne tuli ulos. noi on ollut sellaisia, missä mä oon päässyt johonkin sen tilaan, kun mä oon kuunnellut noita Evelinan biisejä, mutta sillä lailla. Ei niitä vaan räppiä, ja sillä lai, ihan mitä vaan. Mä voin mennä täältä tänne ja tuolta tonne ja sillä vaihella koko ajan. No on silleen, silleen just kiinnostavaa, että et, et, susta on saanut semmosia asioita, mitä tässä on saanut vähän venaa. että no miljoonatta kertaa Tupin kanssa tässä tehdään paljon näitä musan ympärillä olevia toimittelijan töitä tässä, niin aina jauhetaan siitä, että vitsi kun olisi taas hyviä laineja, mitkä aiheuttaa mm. reaktioita ja nauruu ja, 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 niin kuin näin. Niin mm. sulla on, puhutaan, puhutaan, sun kohua aiheuttaneesta tavasta tota kirjoittaa vähän myöhemmin vielä, mutta, mutta tota, siellä on pudottavia mm. läpi, mihin mm. tulee hörähdeltyä ja, ja, ja niin kuin muuta. Et Redmanilla on sellaisia, Ludacrisilla on mm. sellaisia niin kuin sitten mm. taas niin kuin meidän mm. vanhoja idoleita. Ja, mm. ja, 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 tota, ja sanoo, jengi, mitä sanoo, niin sä naurat siellä myös itsellesi. Mm. Mm. Ja, ja, tota, noin, niin, which is nice. Joo, ja kun musta tavallaan ehkä uudemman polven rapista, ainakin mm. mun korviin, mm. niin on vähän puuttunut semmoiset just mm. Tiansa, hauskat tyypit ilman, että ne on vitsejä. Joo, joo. Red, Redman, Ludacris, mm. Sean jo. Price. Mä hiffaan, mä hiffaan. Tollasii, niin sitten niin kun, mä kuulen sus vähän niin kuin sitä semmoista mm. jatkumoa mm. tavallaan mm. siihen koulukuntaan. Mm tai Suomesta joku skandaali. Niin... Mm, mm. Mä skandaali, monet sanoo mulle just, että, että, että tai jotkut tulee, tietsä, sillä lailla, että jotkut saattaa sanoa sillä että, että että skandaali, mitä se on sanonut, se biisei, se puhuu. Mä oon kuullut joitain biisejä, mutta mä en niin kuin, skandaali skandaalikatalogista, en mä tiedä, mm? mä tiedä mitään siitä katalogista itse. Niin sit sillai, niin mä, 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 näin mä oon kuullut paljon, että jengi sanoo paljon sitä juttuja ja tälleen. Sitä niin, niin kuin, samaa, että ei se on. Et, mm -hmm. tiedätkö, varmasti. Varmasti. Moni mä oon sanoo, mä oon kuullut ton satoi kertoi, että Mä oon kuullut jotain, mutta sekin just puhut yli pillusta avoimesti ja jotain muuta tällaista. Joo, tietä. ja silleen heittää, heittää vähän pilkäs siinä mukaan aika, aika niinku härskejä ja raflaavia juttuja. Mm, mm. Niin tota, et eikä silleen, ei mulla tullut ikinä semmoinen olo, että sä baittaisit tai mm, joo, niin, joo, joo. mitään, siitä tämmöstä tämmöistä, vaan ehkä, että mä, oon itse käyttänyt jo... Saman tyylistä en... vaan. Niin, että jos, et multa on vaikka kysytty... Mun jotkut frendit, jotka on sama ikäluokkaa, eikä kauheasti välttämättä seuraa enää niin junnuja. Et kuuntelee nyt omia, ikäluokan tyyppejä, ketkä edelleen on aktiivisia ja vanhaa musaa, mutta kyllä. Just mä ei kysy, et ketkä, ketä junnuja kannattaa kuunnella, niin sit mä oon mm. aika usein nostanut sut vaikka mm. sieltä. Ja sitten on, se, se, on se, että miten sä kuvailisit, niin mä oon silleen, että ehkä niinku tämän vuosikymmenen skandaali. Niin, mm. vähän niinku, et, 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 samantyyppistä. <tys> niin kuin, että saman tyyppistä, että läpistä, niin todennäköisesti, mm. todennäköisesti sunkin jutut uppoo. Mm. Mm. Kyllä. No mutta joo, tosiaan, kävit Cheekillä kylässä ja, ja tommonen label. Label Tota noin, niin vapa heitetty siinä ilmaan, mutta koit, että tähän koukkuun en, en käy mm. vielä. Ja, ja, ja tota, ajatuksia siitä eteenpäin sitten tuli Top G, Nelli Matula, biisit. Niin tai G -G jälkeen tuli mm. just OTB ja Nessu, mutta sitten Nessus mä kävin läpi sitä Cheek-juttua. Sitten Joo. tuli Top G ja sitten tuli Nelli Matula. Ja sitten tuli, joo, ne oli sen vuoden julkaisut. Nelli Matula oli vika julkaisu 2022 vuonna. Sanoksi Nelli Matula mitään? kyllä se, se kuuli varmaan. Ovan varmaan no, kuuli. kyllä se, se kuuli. Mä en tiedä, mitä mä kelasin, kun mä tein se biisi rehellisesti siellä jälkeen paikautettu. Mulla oli jotenkin sillä se on niinku kun kaikki biisejä, mitä itse tekee, mä en tiedä teistä, mutta mä en kuuntele itse aina omaa musaa. Niin mm. on, mulla on tiettyjä biisejä itseltäni, mitä mä kuuntelen, mutta sitten on tiettyjä biisejä, mitkä myös jää sillä että niitä ei tule kuunneltu niin paljon. Niin sit, tota, se biisi, se Nelli Matula biisi, mä en tiedä mitä vittua mä kelasin silloin, mutta tota, ää, se tuli vaan tehtyä. Mä, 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 kelasin, että se oli hitti. Mä joo. kelasin, että tämä biisi tulee olemaan hitti. Mä olin sillä lailla prossaa varma, että se biisi tulee lähteä. Mutta... Ja sitten sit Remix, missä on Nelli Matula fiilis. Joo, Aivan. sitä mä kelasin just. Siinä oli ehkä joku tommonen niinku background story tai mahdollinen. Ehkä idea päästä. Mikä ei tapahdu tällä miehellä vahingossa. Joo, se oli ehkä, siinä, ehkä siinä idea. Mutta joo, Top G tuli sen jälkeen ulos. Ja tota, Top G oli semmoinen, kaikki sanoi, tee huukki, tee huukki. Mä sanoin, että mä haluan tehdä tähän huukkiin. Mä haluan vaan tehdä, tiiä, että äsken mulla oli paljon sanottavaa. Sekin on täynnä barsee se biisi vaan se, oli, hyvä projekti. Se oli eka projekti, minkä mä tein. Mä kuvasin Niklasten kanssa silloin eka video koskaan. Jos sitä OTBT mm. jaksettu, se oli eka niinku, kuvattu video. Ja näin. Et, se, oli, se, oli, hyvä projekti. Ei mulla oikein mitään muuta. Se oli semmonen, se oli chillin. chilli. Chilli projekti. Mm, mm, ja sitten mitä niin. nyt Nelli tulee, niin se oli vähän semmoinen tykitetty, tiiä, että se tehtiin. Siis sekin oli, mäkin usko, että se on tälleen, mutta siinä oli ehkä vähän sillä kun ei ollut tehnyt vielä musaa tolleen, tiiä, se, niin talviaikaan, niin sekin oli totta kai vaikuttaa mielialaa, kun on pimeä, vaikeampi kuvata, tulee pimeämpi nopeammin ja tälleen, niin sekin oli sillä siinä oli aina omat haasteet aina duunata sitäkin juttua tälleen, Mut se oli semmoinen, se oli, se oli, yksi tärkeä julkaisu kyllä omasta mielestä sillä mikä piti laittaa ulos sillä. Mutta niin kuin mä sanoin, mä luulin, että Nelli Matula räjähtää. Mutta se ei räjähtänyt. <laughs> ei lähtenyt. <laughs> Enkä mä ole saanut Nelli DM tai mitään. Teki <laughs> mulle paskaa, että Nelli, mitä vittuu. <laughs> Onko Nelli Warnerille? En mä tiedä. Joku kielsi teille. sitä varmaan. Älä sano mitään. <laughs> no, <laughs> no, joo. Siellä. Terveisiä Nellille. Terveisiä Nellille, kyllä. Terveisiä Nellille, kyllä. Tossa. Sitten täällä on Next Up. Next joo. Up. Ja sitten aika helvetin isolle mennyt, ei vitus. Joo. Next oli, oli niinku tosi sellainen, tiedätkö, että mä en tiedä, tiedättekö te sellaista kanavaa YouTubessa kuin Mixtape Madness, mikä on niin Lontoossa perustava, perustettu sellainen, niin mä nyt mietin, mikä ei Suomessa vastaavanlainen, ei välttämättä ole Suomessa AT, mutta se on vähän niin kuin sillä että Mixtape Madness on YouTube-kanava, hmm. vähän niin kuin niillä on myös Crime Daily, ne on kaksi YouTube-kanavaa, mitkä on perustettu, ja sit ne niin kuin, ne rakennuttaa omi sarjoihin sinne, ne ostaa ihmisiltä biiseitä, tiedät sä. Esimerkiksi Crime Daily on vähän niin kuin ostanut Central Cen ekoi biiseitä, tiedät Ja ne maksaa X määrän, sitten ne omistaa siitä biisistä jonkun katin tai nykypäivänä, kun on niin avoin kaikki rojaltikeskustelut jotenkin tälleen, niin nyt ne ehkä tekee pläänejä tälleen jne. Mutta se oli, kuvattiin se video Lontoossa. Ja se on musavideo on kuvattu siellä samassa paikassa, missä se Next Up-sarja kuvataan, okay. niin mä lensin Lontooseen mun friendin kanssa kuvaamaan sen videon, ja se oli mulle sellainen projekti, mistä mä olin vitu ylpeä, sillä se oli semmoinen, niin että mä tiedän, että se oli sillä tosi puhuttu juttu, kun se tuli ulos, koska siellä käy paljon drilliartisteja, eli just balaklavat päästä, että sä puhuu ihmisten puukotuksesta, niin sitten se, että mä menen sinne, mm. tekee, että sä suomi-versio niin siitä, oli eka suomalainen, kuka menee sinne, niin se oli tosi semmoinen, että että vittu tää on hullu juttu, mitä vittu sillä lailla. Verrattavissa sillä meet johonkin Comptoniin tekee videon ne, tyyliä, tai johonkin tollaiseen paikkaan, niin se oli sillä ehkä mun ympärillä, ehkä mun sukupolvelle sellainen juttu, että siellä on tullut isoja hittejä sieltä sielt paikasta, niin se Jaa. oli mulle tosi muutti. Ryanairille sinne lennot vaan, ja sitten tota, Lontoos kaksi päivää, ja sitten me tykitettiin siellä. Ja, tota, se siellä. Miten ne paikalliset kelasko siellä pyörii? Meitä koitettiin robassa siellä, no niin, siellä tietysti. paikassa, joo, me oltiin, sijaitettiin läppää vielä siinä, että me ettei meille käy, että se Viljamit ja Kledokset, no että ei käytä tota, ei läppää siitä, että vittu, <laughs> niin. ei mene homma tolleen, niin me oltiin kuvasta videoa ja yhtäkkiä siihen ajaa joku paska auto, tiedätkö, joku sellainen vitu pieni 500 euro auto, sunnuntai päivä, kello on y yksi tyyliin, tota, ää, mun frendi sanoo mulle, että vittu, että toi auto ihan täy porukkaa, mitä vittu väliä? Me ollaan niin kuin Lontoon jollain kansallismonumentilla. Tuossa joen toisella puolella on kaikki näiden isot että sä opiskelijamestat ja tälleen. Ei mitä tässä pitää. Mä katsoin itsekin, mä näen jengi maskit päälle. Lonto on sellainen oikeasti, että siellä tapahtuu kaikkea koko ajan. Kesken lipsyynkin. Neljä äijää tulee autostulos, tulos, kahdella on maskit päästä, ja kaikki Nike Tech Tracks, että se näyttää Roadmanilta, mä oon vaan, voi vittu lopetetaan se juttu tiedätkö, siihen hommaan. Kaikilla meillä on vielä vaatteita päällä. Mä katsotaan, että se nyt lähtee niin kuin 10 tonni kamerat ja kaikkea muuta. Sitten tulee siihen jotain kyselee, että mitä te teette, mitä te, teette, mitä te kuvatte, kysy, että me tehdään next step. Sitten kysyy, ketä sä tunnet, miksi te määrät siltä. Sillä että ne, <sum> ne niin, olettiin, että ne tietää heidän nimet totta kai, kun ne on paikallisia. Näin. Mä sanoin, että Ei, mä oon Suomessa tullut, että sä tekee tätä juttua vaan ja näin. Sitten kun ne toisivat, mulla ollaan turisteja, niin ne oli ihan chillei, että sillä että ok, ok, ne droppas mulle joku Femman pudi 30, tietysti. se heitti kaikki osoitteet eri kenkäkauppoihin ja tälleen, ja heitti tyyli IG ja muut, ja siitä me jauhettiin siinä porukalia ja tälleen, ja sanoi, että jos te, ois, jos te ois ollut paikallisia, tietysti, jostain päin, niin ne olisi robannut meidät, ne sanovat, että jos olisi ollut jostain päin Lontoota ja tullut, koska sen paikan vieressä ihan sillä kiveheiton päässä on Brixton ja näitä muita paikkoja. Ja sitten siellä on just tosi paljon, että se gängi juttu ja tälleen. Niin jos sä tuut jostain eri paikasta sinne, alat kuvaa niiden huudeen, niin se on vähän sillä epäkunnioittavaa. Kun ne elää postinumeroiden mukaisesti tuolla. Se oli sillä se oli, se oli iso, siisti projekti, ja se oli eka kerta tuolla, kun mä lähdin jotain tekemään tyyliin. Itse asiassa ei ollut eka kerta, mutta joo, se oli siisti, siisti projekti. Se oli siisti projekti. Hyvä, ryöstä. Hyvä, te hyvä olisi ollut vittu surullista mennä <laughs> sinne ja robattua. Vai olisi hävettänyt hullusti tuo juttu. Siis, sillä, että toi on nolo mitä voi käydä. Jos sut Suomessa ryöstetään, se ei ole niin noloa, mutta ulkomailla se on vielä jotenkin nolompaa. Sä lähdet flexaa johonkin, sut viedään kaikki. Ihan vitun noloa. <laughs> Suomessa sillä voi tapahtua. Paljon ihmisiä ei pidä susta ja tällä mutta jotkut randomit jossain sillä. Nekin oli vielä tyyli lapsiikin. Mutta siellä ne oli niin ku, siis, sillä jotain 18-vuotiaita, Ne on nolla nelosia varmaan. Mutta onneksi ei käynyt mitään. Uh. Hmm. Se onneksi ei käynyt mitään. Ja next jälkeen tuli sitten toi Williamin ei vitus. Mikä sitten tuli ei vitus, joo. Se oli, se oli, iso hitti. Joo. Eikö siinä hitti. ollut joku, oliko siinä joku kohu ympärille just? Vai... Ei siinä ollut eks, mitään kohu ympärille. Joku. Ei ainakaan mitään sellaista niin ulkopuolista kohua tai mitään muuta. Next oli sillä että me tehtiin se jo Next Up oli tehty, joku Nelli Matula tuli ulos tyyliin. Me käytiin tekemään se tyyli alku, joulukuun alussa me lennettiin backiin Pariisissa tänne. Me käytiin Pariisissa kuvassa ja sitten tota, tykitettiin. Se oli jo silloin, kun samana päivänä, kun mun OTB-jakso tuli ulos, eli joskus sillä ei lokakuun alkuvaiheessa, niin mä tapasin Ville just ekan kerran. Mä menin käymään Villeen sen aikainen DJ Igor, Ää, oli koodannut jo mulle, että ne halus sainata mut yhdelle niiden lafkalle ja sillä lailla, että mennään käymään safkaa tota, jossain stadisia. Sitten me käytiin sen kanssa tuossa Team Agency Studio Hämeentiellä ja tälleen ja sit, tota, se, silloin mä tapasin, tapasin tota, noin ekan kerran, silloin mulle puhuttiin jo toi, ää, Kalle Kallonen oli sillä että hei, että et, hyppää tähän lafkalle, jos sä saat hyppää tähän lafkalle, tai hyppää tähän lafkalle, jos saat tähän biisiin messiin ja kaikkea tällaista juttua. sitten mä olin vaan että et mä haluan niinku, yhden biisin takia hyppää lafkalle, että ei se ole mikään syy siihen ja sitä ei vielä ollut ees, tai mitään tällaista, että no. se ei ollut mitään tollaista. Sitten se hetki aikaa eteenpäin, niin sitten Ville itse vaan laittoi mulle viestiä, kun se oli menossa keikalle, Et hyppää tähän biisiin, tai jos sä haluat hyppää tähän biisiin, mä haluan, että sä tuut tähän, niin pitää käydä rekkaa täällä, lähdetään, että sä toi video tuolle ja tonne ja tonne. Meidän piti alun mennä tyyliin Pariisiin ja Amsterdamiin, ne oli niinku viestit, mitä se laittoi, mutta sitten me mentiin vaan Pariisiin, tiedätkö joka oli hyvä niin. Niin, niin tosta nyt Mä en, mä, en, mä en, ole ihan perillä näistä, näistä tota, nuorten ihmisten suhdedraamoista ja tämmöisestä, mutta mä mu, mu, huomasin, että jotain pientä, pientä kuhinaa tuli siitä, että sä olit kuvannut tämän Sonjan kanssa TikTokin. Joo. Ja niin kun siitä, se tulk, jotkut, jotkut ainakin kommenteissa tulkitsivat, että se oli jonkinlainen niin dissi tai vittuilu. Niin se oli ehkä sellainen, niin kuin Sonja on, tiiä, että sä, ihan, siis on mä oon tavannut se pari, mä tapasin se ekan kerran sillä ja näin. Ja sit tiiätsä, kun se ei vitusbiisi puhu siitä, se niin totta kai automaattisesti se jollain tavalla antaa jonkun ilmauksen, mitä mä, mä myös olisin hänestä tai tälleen. Mutta okay. sitten sen jälkeen me tavattiin blogfesteen, puhuttiin hetki että tiiätsä, siellä ja tälleen. Ja sit tota, ei oikein mitään, ei ollut mitään negatiivisia juttuja, kun mä tunne sitä. Mä en ole sellainen ihminen, että jos joku tulee sanoa, että hei, toi on vitun mulkku, niin mä en luo mun tiedätkö mielipidettä toisen ihmisen sanan kautta siihen. Ellei se ole joku, tiedätkö, ihan mu day one, tai joku, kenen takia mä oon äännessä. Mä en silti luo sitä, mutta mä oon silti, että ai, mä oon sunkaan samaa mieltä, kunnes toistin niin ja todistetaan vähän niin kuin sillä lailla. Mutta sillä ei mitään. Sitten mä vaan tavattiin siihen, että me tyyliin nähtiin Sonjan kanssa jossain. Siis sillä lailla ohimennen to jälkeen. Ja sitten me valtiin, että että tehdään tällainen video. Sitten me vaan kuvattiin se video ja tälleen. Ei sillä lailla, niin kun ku just se pointti, että et jos, jos teat, sä, en mä tekisi tollasta videoa, vaikka jos on oikein, en mä ikään aikaisin säätää mun frendin muijankaan tai tekis mitään tollasta juttua. Mutta sitten taas just se, että kun musa ala eri asia, sillä ihmiset ei ottaa kaikki sillä lailla frendejä, vaan ne on mm. niin kollegoja, työkavereita ja tälleen. Sitten mä oon vaan fuck it tehdään tää video. Mut sitten kun se video lähti sillä että kaikki oli saatu, että oikeasti yhdessä, sitten mä droppasin toisen maan, sillä, että me ei olla yhdessä. Et me ei olla yhdessä, se ei ole niin vakava juttu. Et se on, se on chill, niin kuin, ei ole niin juttu. Oho. Oi, <laughs> oi. mitä, mites, tuota, mites, mites Ville reagoi siihen, että oliko se, oliko siitä mitään? Mä en tiedä, että pitää kysyä siltä Joo. Teidän pitää kysyä Joo, hän oli taakassa vieraana ja va vaikutti siltä, että ei halunnut esimerkiksi tästä ei viitos ei, puhu, ei, ei, halunnut oikein puhua siitä, että mä en siinä no. hetkessä ajatellut, että ois jotain, mutta jälkikäteen sitten tuli semmoinen, että onko, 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 niin kuin, onko ryppyjä Joo, Brotherhoodissa. En, mä en, tiiä, mä en tiiä, mitä, mitä se reagoi siihen. Hmm. Ok. Sitten tuli viimein EP. Joo. Viisi bängeriä. se oli varmaan kaikista se EP, mikä tuli, niin se oli ehkä sellainen isoin muutosjuttu. Niin kuin mä sanoin, että vitu iso shoutout Villelle, että se otti mut siihen ei vitus biisiin messi, Sä olisi voinut ottaa kenet tahansa muut, mutta se totta kai ei vitus oli myös Ville viime, viime, vuoden iso julkaisu. Että mm. yhtä lailla me molemmat tehtiin vähän niin kuin favori toiselle, koska ei se biisi olisi ollut noin iso, jos siinä olisi ollut fiittaamassa vaikka joku rand, joku sä, sillä lailla, hiffa, niin. se mä meinaan, meinaa. Se no, olisi no. ollut iso biisi, kun se oli hyvä biisi ja tosi tarttuva tiedät sä sillä lailla, sä, huukki ja näin. Mutta se toi loi siihen vaan sen vähän niin kuin, että et, tämä äijä TikTokista hiffaa, että se kuka on nyt vuoden tehnyt musaa, niin yhtäkkiä se saa tällä se projekti, mm. Niin se toi tot, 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 totta kai siihen tosi iso shokkiarvo. Mutta sitten mä sanoin, että toi EP, mikä tuli ulos, niin toi EP oli sillä toi EP kaa taisteltiin, mutta siis se oli nopeasti tehty EP. Siinä meni just se, siinä ei mennyt ihan 16 tuntia, se meni vähän päälle, mutta se oli jossain päivässä tehty EP. kirjoitit se kaikki ne saman päivän no, aikana, että no, no, kaikki on tehty. Tai mä tein ne niin mä, mä tein ne kahdessa päivässä, mutta mä kirjoitin sillä lailla kolme biisiä ja kaksi biisiä. Mutta kaikki on kirjoitettu niinku suoraan. No? Joo, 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 kaikki on vaan tehty, mitä mulla on ollut mielen päällä. Arvostan työmoraalia on... vitusti. Toi on tehty niin, mä oon, oon keskiviikko aamuna mennyt salin jälkeen aamusille. Ja sitten mä oon ollut aamusille. Ja mä oon ollut sillä päättänyt, pään sisällä tiennyt, että mä oon kolmas kolmatta droppaa EP, mä en ole tehnyt mitään. Mä katsoin sillä näin, mä olen, että vittu, tää EP pitää olla ensi maanantain putkessa, miksattu, masteroitu biitit ja mulla oli nolla juttu tehty. Mä olin, voi vittu, että mitä mä duunaan tää EP, tässä mulla ei ole fiittiä tähän vielä, minkä mä halusin sen, että sä, mulla oli idea, että siihen tulisi turisti, kosti tai kersa. Mutta turisti oli ainoa, mikä make sense paljon, koska siinä oli silloin se mietin ääneen kohu silloin, se Levitskin kanssa siinä biisillä. Ja sitten kun mä halusin, että se biisi nimi on Cancel ja näin. Öö, Ei se mitään, mä vaan tiiät, sä havahduin niiden aamuste aikaisilla, että on pakko tehdä nyt. Mä menin tyyliin. Mä olin tutustunut Remiin vähän ennen Tavastian, niitä turistin tota, keikkoja silloin viime vuoden tammikuussa. Mä olin tutustunut Remiin silloin, niin mä menin Remin kanssa äänittää. Siinä oli Remin biitis, biitti siinä Sex Manissä, kun siinä on kaksi biittiä siinä viisi, ne oli Remin biittejä. Laastari oli Remin biitti. Känsel oli mun itse hommattu, niin kuin ostettu. Ja sitten toinen oli vielä tuota ostettu. Ja sitten siinä oli se jova Sunbergin biitti, se Toksista. Niin sitten mä vaan tykitin oikeastaan tolleen. Niin kuin, että mä tulin puun kolme biisiä ja kaksi biisiä. Ja sitten se oli valmiin. oli 28 tuntia tykitetty. Niin ei se oikeastaan, se, tykitettiin nopeasti. Ja se oli mun mielestä sellainen, että siinä, kaikki biisit mun mielestä, mitä siinä on, on vitu kovia biisejä vitu kovia mulla on mennyt toi EP ohi, Canceli, että mä muistan, kun se tuli, mutta mä oli, mulla on jotenkin mennyt kokonaan ohi, että toi Joo. EP. Joo, toi, jo. toi, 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 tuli silloin, silloin, ulos ja toi oli tota, hyvä projekti. Ja se oli, siinä oli hemosäätö, tota ei alun perin pitänyt tulla sitä Cancelin että siinä oli hmm. Turre rekkasi sen siihen, oltiin studio tekee se, siellä remis Turre lähti menee. Ja jäädään siihen, pum, kaikki on ok. Mä pistän biisi putkeen distrokidin kautta ja tälleen, tiiä, että mä heitän se jo jakeluun ja näin. Sitten mä alan käymään tuota Andreenkaan, kuka on siellä Babyface, kipahdin kanssa, mulle, että joo, tätä ei voi heittää nyt ulos, tiiä, että turre on nyt niin liekin alla näistä vitun naisvihasyytöksistä nyt, kun oli se mietin ääneen biisi, että tätä ei voi laittaa ulos, mä vaan sillä niin sä selität, että tämä on menossa ulos, tiiä, että tämä on jo putkes. Ja jos mä revin tämän biisi ulos, mä en kerkee hoitaa ketään muut tähän tilalle. se mm. Sä oot, joo, ei, ei, ei kerkeä laittaa ulos, ei, ei, ei pysty laittaa ulos ja jotain, että jos tämä menee ulos, niin vittu, tämä menee oikeudesta poistetaan tämä ulos. Tälle, mä sanoin silleen, että tuo äijä oikeudessa nähdään ihan sama, tiiä, tiiä, että tämä biisi tulee pihalle. Sitten mä olin kutsunut kuvaajat kuvaa sitä videoa. Kuvaajat oli venaamassa kuvaus ja sitten Turre sanoi mulle siinä, että et, et, et ei voi laittaa pihalle. Mä sanoin vaan, että ei ole mitään vittua että mä heitän ulos. Sitten mä sanoin, ton jälkeen, kun toi puhelu Turren kanssa käytiin, niin sitten ton puhelun jälkeen seuraava puhelu oli se puhelu Andreen kanssa, kun se sanoi, ei voi laittaa ulos. Sen jälkeen mä soitin Turrelle ja mä sanoin, mä heitän ulos. Ja kaikki paska, mitä tässä tulee vastaan, jos tässä tulee yhtäkkiä, että me ollaan jotain vittu, tiedät, että sä naisvihaajia tämän biisin takia. Kun syy, miksi Turre ei saanut laittaa sitä biisiä ulos, oli se, kun siinä biisissä sanottiin, tai suositeltiin, että ei saa laittaa ulos sitä, on se, kun siinä sanottiin sana feministi. Mm. Sen sanan takia. Feministit koittaa, käy päälle taas. Turre sanoo ton Ton sanan takia sitä räppibiisiä, jos saanut laittaa lafka puolesta tulos. No, me puskettiin, sanotaan, mä puskin sen siitä tulosta, ja että mä sanoin Turrella, mä tätä pihalle. Sun ei tarvitse promoot tätä, anna olla, mä pistän tää ulos tälleen, että Turre vaan sanoi tälleen, että ei, ja sä oot valmis tekemään mitä vaan ton jututakin. Mä että mm -hmm. bro, ei tässä ole mitään pahaa, heitetään tää pihalle. Ja sitten me puskettiin se ulos. Tai sitten mä puskin se ulos, mä tein se promo itse siihen, tiiäksä, ja sitten sen, lähti vitu hyvin. Se lähti vitu kovaa. Eikä siitä mun, mun mielestä enää tullut ainakaan ei mitään. Tull, ei siinä ollut mitään pahaa, mutta tuo Lafka trippasi turhaa tossa, sillä Andre oli jossain psykoosissa siellä, tiedätkö, tai jotain muuta. Ei siinä ollut mitään, tiedätsä, sillä jos Jos feministisana on ainoa syy, minkä takia viisi ei saa laittaa ulos, niin mä en tiedä, mihin suuntaan räppi on menossa. Mm. Mut joo. Ja elämme, sillain, outoja aikoja, elämme outoja aikoja. Eletään outoja aikoja, joo. Mut sillä se oli iso biisi. Tai sillä se oli tosi, se oli, se oli se, mun mielestä sellainen käännekohta, että mä sain toistettua se toistettua sellaisen uuden jutun hiffaan. Se se oli... Ja oliko se sun niin ensimmäinen tommonen? Se oli mun eka niinku... biisi oliko? Joo, joo, joo. Tai City Boy meni ennen sitä jo, tiedätkö, mutta sillä se... Niin, se on julkaistu ennen City Boy. Joo, se oli, ennen, mutta se oli eka, eka oma biisi, mikä oli tolleen. Esimerkiksi kun se oli EP, niin se koko EP meni sillä lailla. Siitä meni tyyliin just Aivan. listalle kaikki biisit, paitsi yksi jäi 300 striimistä puhuttu, että se olisi ollut listalla. Niin se oli, mä, mä olisin halunnut, että kaikki olisi mennyt siihen silloin, mutta ei silläkään ole mitään väliä loppujen lopuksi. Mut hmm. joo, se oli silloin. Ja sitten se EP jälkeen me dropattiin, ei tullut heti City Boysin, tuli Birthday-biisi välissä. Birthday oli vituleijan julkaisu. Siinä okay. oli minä, Baka, eh, Davi Baka ja minä siinä biisissä. Ja alun perin sen piti olla vaan mun ja Davi oma biisi, mutta sitten Davi sääti jotain, tietsä, omaa. Se, on tietsä, Mä koitin puhuttaa. Tietysti mä, mä, olin Davin kanssa monta tuntia, istuin autossa. Mä sanoin Daville näin, äijä, kun Davi lähetti mulle demoi, viisi kappaletta, Telegramissa sanoi, tässä on demoi, mitä sä fiilaat? Sitten mä kuulin birthday. Mä olen, vittu, tää on iso biisi, tää on sairas biisi, tietsä. Mennään tekemään tää. Davi oli alkuperäisen jutussa verse. Sitten Davi alkoi jotain säätää ja mä en tiedä, onko tää nyt se juttu, mä en tiedä, pitäisikö tätä laittaa. Mä äijä, okei, okay, kuuntele. Mä annan sulle, mä sanoin Daville, mun mummin pään nimeä, mä sanoin Daville, mä annan sulle kymmenen pari valkoisia Air ei suoraa paketista. Mä annan sulle puol heikkiä pudii ja kymmenen pakettia pitkiä ja joka ikisestä, äh, joka ikisestä kymppitonnin striimistä, mitä se menee, kun se menee ykköseksi se biisi, niin joka, joka ikisestä 10 tonnia striimejä, mitä se menee. Mä annan sulle yhdet uudet parit kenkiä, mitkä sä saat itse päättää. Mä tarjosin sille parempaa diiliä, kuin mikään lafka antaa mistään sinkkujulkaisusta. Ja se äijä silti oli, en mä tiedä, veli, mä en tiedä, Ja näin. Ja sitten sen jälkeen, Ää, mä sanoin, mulla oli täydellinen kaikki, oli mulla oli kaikki. Mulla oli markkinointiplääni kirjoitettu paperille, lähetetty. Kaikki jutut oli tehty sille. Mutta sitten sen jälkeen jengi alkoi olla sillä, että hei pitäisikö tää laittaa ulos. Pistetään tämä vituleja julkaisun, Ja sitten se pistettiin vituleja julkaisuun, joka oli jälkeenpäin kans hyvä juttu. Ja siis mä en dissaa Davi sillä, että Davi ei laittanut sitä ulos. Mä tajun kaikilla on aina, kun jengi on uras eri tilanteissa, mm -hmm. niin ne miettii tarkasti, mitä ne haluaa laittaa. Mutta se diili, mitä mä tarjosin sille, <coughs> sillä mä sanoin, että jos sä sanot, että tämä biisi tulee ulos, mä tuon sulle kymmenen pari forseja ja 50 kertaa Dulla ja se on sillä että ei bro, tiedätkö, sillä se oli jotenkin ihan matkoa. Mikä lafka ei anna tuollaista sinkkudiiliä, ne kengät pelkästään on no, jo tiedätkö, joku tonni tiedätkö, 200. mikä lafka ei kyllä lähtökohtaisesti maksa pajarilla <laughs> niin <kuin>. <laughs> <laughs> niin, mut, mutta, mut jos sä mietit tolleen, niin ei kukaan anna rahallisestikaan tollasta. Kuka antaa sulle sinkustolle ja kaksi tonttua, se rahaa? Ei kukaan. Ainakaan niin kuin, vitu iso artisti. Tiedätkö? Niin sit sulle voidaan maksaa vitusti enemmän, mut sillain niinku tosta. Se on hyvä tarinaa. Mut tota mä yritin, tota mä koitin ja sit se oli sillä lailla, että ei ei ei. Ja mä, mä koitin tota vielä sillä lailla, mä olin Andreenkin kanssa siellä ja Andreenkin repeili noin vitusti noille jutuille. Se oli se, että ei, sä, sä oot valmis tekemään jotakin mitä vaan. Mä sanoin, että tää on iso biisi. Mä uskoisin, että jos, se, jos birthday biisi olisi tullut Davi Feet korrelon pelkästään noin, mä uskon, että se biisi olisi tupla platinaa vitusti isompi, siis se olisi, se olisi, hitti biisi. Se vitulee ja teki siitä kans iso biisi, mutta se olisi ollut vielä isompi, tietysti mun mielestä ilman tuota. Nice. Mun mielestä. Mutta mä voin olla väärä, sen mainon oikees kummiskaan. Mutta joo, sitten sen jälkeen, kun me pistettiin se pialle, sitten sen jälkeen me tiputettiin City Boy ulos. Ja sekin ja. oli hitti. Se on tehnyt hitte. City Boy oli hitti, joo. City Boy oli kans sillä että miten se, se, biisi rakentui, oli se, että mä mietin fiittiä. Mä mietin, että kenet mä haluan droppaa fiitille. Sitten mä katoin tyyliin näin ja mulla oli just siinä mielessä, siinä oli joku puhe oli elastisesti jossain projektissa, mutta se ei ole vaan puhe. Elastinen välttämättä tiedät, siis tiedä, että mä puhun täällä tälleen, mutta se oli yksi puhe, mikä oli sillä lailla, että tälle voisi tapahtua. Sitten siinä oli mielessä, mulla oli just mielessä Kersa siinä kohas ja sitten Flako oli lähettänyt mulle yhden demon. Sitten mä sanoin Flakolle, että sun demo ei ole vaan fresh, se ei ole mua varten, tiiä, että mä haluan heittää toho. Mutta sitten ei mitä, Remi, oli, Remi teki City Boy beatin ja Remi lähetti se biiti mulle oli sillä, että tämän biitin musta tuntui, sä voisit tappaa, tiiä. Sitten mä olin vaan sillä, mä kuuntelin sitä biittiä vaan että mä rehellisesti. Mulla oli yksi toinen biitti, mä soitin sitä mun frendeille, mun frendi toi, että hullu että et sä voi ottaa Ibe toho biittiin, että sun pitää ottaa Ibe tähän biittiin. Sitten mä soitin Ibelle, Ibe oli just nykis sillä. Sitten sanoin, että tulee sieltä pari päivää päästä backiin. Päivä se tuli backiin, me studiolle. Ja me tykitettiin vaan City Boy. Mulla oli niin City Boy oli sillä lailla, vaikka se on meidän yhteisbiisi, mutta City Boy oli sillä lailla, että se huukki oli mun osalta vähän niin kuin mä olin kirjoittanut osan siitä itse. Tai mulla oli idea, että mä haluan tehdä biisi, mikä nimi on City Boy. Mm. Ja sitten mulla oli se, että mulla on visio, että mä oon City Boy juttu ja näin. Sitten sit, sit me vaan rakennettiin se niin noilsta työkaluista yhdellä sillä kellon ympäri melkein olevalla studiosessarilla. Niin sitten vaan pakettiin se koko homma. Ja sitten se vaan tuli, tiedätkö, siitä en mä tiennyt, että City Boy olisi ollut noin iso hitti, mikä siitä tuli, mutta mä tiesin, että se tulee olemaan iso biisi, sillä lailla, Mutta City Boys onnistui vähän niin kuin kaikki, kun se tehtiin se projekti, siinä oli vittu hyvä, ja Iben kanssa oli vittu hyvä tehdä se. I Ibe on niin kuin Ibe on tietysti päihdevapaa henkilö sillä että Ibe saattaa silloin tällöin vetää kännittiäksi ja näin, mutta ei sillä käytä kamaa tai mitään muuta. Ibe on ollut pitkään alalla tietysti, tehnyt musaa jo joku seitsemän vuotta ja selkeä fokus, selkeä niinku, visio siitä, mitä haluaa tehdä ja näin. Niin Iben oli vitun hauska tehdä toi projekti koska mä tykkään oma-aloitteisista ihmisistä, tiiätsä? ja Ibe mm. oli just niin oma-aloitteinen kuin pystyi. Plus Ibe oli tuo projektin kanssa hemo reilu, sillä mä maksoin tuo projekti itse kokonaan, tiiäksä? niin sitten me vielä tehtiin siihen sillä niin plääni, miten, mitä me jaetaan, raha rahajuttuja ja tällaisia, niin Ibe vielä tuli tosi reilusti vastaan, ja mä tulin tosi reilusti vastaan myös monissa jutuissa siinä. Et me tehtiin, se oli, niin kuin, se oli, iso biisi. Se oli vittu iso biisi. Hyvä jätkät. Se oli hyvä homma. Niin ja. sitä pitää. Se on sitten täällä on, jos käydään tätä diskografiaa nyt tälleen, niin täällä on julkinen persoona Flakon kanssa siis, mutta nämä nimet on niin päin, että tämä on siis Flako. Joo. Feet. Tossa oli vähän sama tilanne. Flakon kanssa me studiosessari, oli vitu leijan vika kiertueen keikka Oulussa. Ja mä lähdin ajaa sen keikan jälkeen yöl, hi illalla himaa, kun se oli sallittu keikka lapsille, mm. tieks, ja niin kuin nuorille, niin mä lähdin ajaa sieltä pois. Seuraavan päivän mä menin tekemään tuon Samuel silmiltä biisi. Ja sitten tota, me tehtiin toi biisi, mulla oli just idea, että mä haluan tehdä biisi, minkä nimi on julkinen persona. Mä olin just ostanut mun CLA, 25 tonnia tästä CLA, mä olin vaihtanut mun liittymän, tiiätsä, että kaikki vanhat tyypit ei koodaa, uusi liittymä DNA, tiiätsä, sillä Mä oon just tehnyt loppuun myytyi keikkoja, mun life on leffaa kuin GTA, tiiätsä, sillä Ja sitten toi vaan tapahtui sillä lailla, näin, poks, toi tuli tiiätsä, sekunnissa toi biisi. Toi oli vaan. Ja sitten toi tuli ulos toi biisi ja sitten tota, en mä tiedä. Mä, mä, oli hyvä biisi. Toissa oli tuossa biisissä napsahti vittu monta hyvää juttua. Ja siinä oli paljon hyviä läppiä ja hmm. hauskoja juttuja. Et se, oli, se, oli, hyvä träkki. Ja Flakon kikkaa oli hauska tehdä. Tuota Flako on vittu hauska äijä. Vaikka Flako on Flako, on Flako mutta Flako on vittu hauska äijä. Ja mä sanon suoraan, Flako on mun mielestä varmaan rehellisesti Suomen tyyliin sillä lahjakkain tyyppi se äijä voi räpätä, se voi laulaa, se ääni on kuin enkeli, sillä kun se tekee musaa. Hmm. Sillä jos Flako keskittyisi vaan musaan ja jättää kaiken muun sivulle, mä uskon, että Flako voisi droppaa sellaisia niin kuin viisi tupla platinaa vuoteen. Siis Näinkö Sata prosenttia. Mä voin lyödä tuosta vaikka 20 tonnia vetoa. Jos Mit Flako alkaisi nyt manageroa, mä sanoin Flakolle just studiolla varmaan neljä päivää sitten, että et, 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 et sä, tarvitset rehellisesti jonkun tyypin, ja mä sanoin silleen, että mä auttaa sua. Tietosä, sillä niinku, en missään musan tekemisessä, musa hoida itse, mä en halua liittyä siihen, se on sun juttu. Mutta sillä lailla, et et jos sä saisit vaatia, että sä sillä lailla, tehty tuo jutu täysin, Flako olisi prossaa Suomessa yksi Ei, -eh, se, ääni on ihan sairas. Se on ihan sairas. Joo. Mä oon kuullut tota, kuullut tuota muiltakin, että... Se oli sääli, että meillä jäi, meillä jäi telineisiä taakka, taakka oli, oli ja oli vähän päiviäkin ja sitten se vaan jotenkin yhteydenpito jäi. Et Joo. Flako on, flak on, vielä on nuori, väärät niin, välineet. niin, <laughs> on vielä nuori, niin tuota, se, se on vielä tota tekee vielä tolleen, että saa vaikea saada kiinni välillä tälle, että se on vähän tommos. Mut. Kyllä. No mutta aika näyttää, mutta hauska kuulla. Ja se on hyvä, että puhut hyvää kavereista, kun on paikka. Joo. Sitten oli Missi. Missi, mikä aiheutti vähän puhetta. Mm. Puhetta ja, ja, ja tota. no, mm. Kledos. Turinaa tästä siis missi oli vitu, sekin oli kans tosi tiiä, sä chilli projekti Kledoksen kanssa. Mä sanon, että viime vuoden projekteista, mitä mä teen, koska viime vuosi oli mulle tosi silmiä avaava jotenkin vuosi. Aina kun mä teen kaa biisin, niin mä aina hengasin niiden kanssa pitkään ajan, tietysti, sillä että siinä on just biisin tekoja, ne suunnittelut ja tiedät sä, musavideo tekeminen ja promontekeminen tekeminen yhdessä. Kledos oli toinen sillä että Kledos ja Ibe menee vähän sillä samaa kategoriaa. Mä ehkä sillä tiedät sä, Mä oon ehkä Kledoksen samanlaisempi ihminen, en, minä ja Kledos olla samanlaisempia persooni kuin vaikka ää, minä ja Ibe ollaan esimerkiksi tai tälleen, me ollaan tosi samanlaisia tyyppejä ja näin. Ja Kledos oli siksi myös hauska tehdä tuo projekti, koska mä oon ihan Kledoksen uran alusta asti seurannut sitä, niin oli hauska tietysti tehdä tuo prokki mm. Mutta ei, missi oli siis, missi oli munkin mielestä, mä sieltä, että mä että tämä on ihan hullu biisi", tietysti, sillä että siinäkin natsas kaikki, se oli sillä lailla. Ja se oli hyvä, missä mä tykkäsin paljon, että missi biisis, Kledos hyppäsi siihen vähän niin puoleen väkkiin, että ei ollut sitä tiettyä visioon, tai tai sellas sellaista peruskledosta, mitä nyt jengi on tottunut nykypäivän kuulee, vaan oli sillä kledos räppäämässä. Että kaikki, kun mä sanoin kaikille ihmisille, että hei, tässä on biisi kledoksen kanssa, mä aloin soittaa sitä biittiä niille, niin kaikki eka juttu oli, mitä vittu kledos sanoo tässä biitissä. siellä, että kaikki oli siellä, että mitä tämä sanoo tässä, että ne on tottunut sen kuulee erilaista musaa kuin tota, tiiäksä. Niistä melodisempaa. Aja. Joo, joo. Niin sitten toi oli tolleen. Tota, se oli hyvä, se oli hyvä projekti ja oli, oli vitu hauska tehdä se. Ja mun, mun, mielestä se on niinku, se on yksi mun parhaimpia biisejä sillä Mä tykkään siitä biisistä vitusti. Vaikka se on yksinkertainen biisi, 12 baaria verseessä, ja näin. Mä fiilaan siitä vitusti. Se on yksi, tiiäksä. Se on niinku, Se on sellainen, mikä soi mun omista kuulokkeista, että siellä on tosi paljon. Mä tykkään siitä biisistä paljon. Sitten tietenkin ei voi, ei voi ohittaa sitä tunnettu plugi albumi. Siinä tuli Friends with Benefits välissä. Joo, joo. Mä tota, niputan vähän. Joo. Ja, ja, tota, Friends with Benefits, plat. Ja tota, Lately ja ihan uusin mm. Oreo mm -hmm. Niin jos, jos tota, Nyt vähän katot taakkepäin Niin se koreloni, joka Julkas nyt Se Corellon joka julkas nyt Oreon Oho, mm. rimmasin Niin, niin tota, Mikä on merkittävin asia mikä matkalla on Muuttunut Niin kuin nyt ää, ekasta biisistä niin, niin, niin Paljon on muuttunut mä en tiedä mikä on muuttunut ehkä eniten. Eni eh on muuttunut paljon. Kaksi vuotta on kumminkin pitkä aika. Siis siinä kerkee muuttuu ihmisen paljon. Siinä kerkee käydä paljon kokemuksia läpi. Siinä kerkee käydä monessa paikassa ja tiedätkö, näkee paljon ihmisiä ja näin. Paljon on muuttunut kyllä. Et sillai... En mä oikein osaa sanoa. Paljon on muuttunut. Miten, kyllä. miten sä katot, kun on ollut niinku sylky edellä ja, ja, ja kovat, kovat one-linerit edellä ja nyt, nyt on niinku tuntuu, että kaikki on tosi poppi. Mm. ja, ja ihan, ihan hetki sitten tosi Mut kovaa, puhuin... kovaa katuräppiä tehneet Mut nuoret artistit puhuin... on hyvin pop. Tuosta mä puhuin just Ghetto puhelimessa saman päivän, saman, päivässä, saman pä perjantain, kun siitä tuli kuben kanssa se EP ulos, mm. se huusi puolitoista tuntia puhelimessa vaan mulle jotain sillä lailla, vittu mua vituttaa, ja mä sanoin sille et, kun mä oon tavannut Masa kerran, Masa on vitu chilli äijä, tiiotsä, mä, mä joku, se, on, on vitu lungi äijä, mutta se on hauska, kun se on niin, että se rakastaa musaa niin paljon, niin sen kanssa mm. pystyy käydä, kun mä voin istua tässä ja puhua vaikka 20 tuntia, niin se pystyy istumaan kans 20 tuntia ja puhua, mä uskon itse, että syy miksi nyt tällä hetkellä on poppi, mä koen, että aina syksymäksi, kun tullaan ja tullaan talveen, poppi natsaa enemmän, koska sillä me ollaan pimeä kansa jotenkin, että täällä on mm. pimeetä ja tälleen, niin ei tuolla jaksa koko aika olla että kuuntelemassa sillä räppiä, että se ei ole vaan se juttu koko ajan. Mä uskon myös, että iso osa oli se, että, että et kun räpis on aina ollut muijat, Räpistä aina räpätään mimmeistä, sieltä sä mm. sillä lailla, sun muija tää, tätä, tää muija koodaa mulle, mä vien muijan tänne. Räpistä aina puhutaan rahasta, musavideoissa on aina autoi, musavideoissa on aina ei kalliit vaatteet, se ne kuvataan mansioneis, yksi vitu altais, helikoptereis, jeteis, tiedätkö? se on kuuluu siihen. Niin sit mä koen, että viime vuonna, kun mä tein viime vuonna vitusti juttui, niin sit kun mä en saanut mitään supporttia keltää, mitkä lafkat ei, niin iso siis lafkoista vihaa mua tällä hetkellä, että se sillä lai, niin että, että, rehellisesti, kun mä käyn, meen käymään Sonil sisällä, niin jengi on siellä sillä lai, niin että ihan kuin joku olisi ampunut haulikolla perseeseen sillä lailla, että, ne on oikeasti häseisti, että ne ihmiset, niin kun mä niin kun viime vuonna tein noin jutut, niin mä en saanut samalla, siis mä oon kuullut artisteja, jotka on tullut sanoa mulle, että niille on sanottu lafkalta, että ne ei saa jakaa mun musaa. Siis mulla on tullut artisti sanoa, että sä sellaisessa pienessä, tiiä, että sä kännissä selvikipäin päin, tiiä, että vittu toi oli sairastu juttu, mutta mä en voi julkaista tätä, koska mun brändiin kuuluu, että mä esitän köyhää. Vaikka sä et oo köyhä, niin sä koetat esittää köyhää ja sä et voi jakaa mun juttu sen takia, kun tulee. Mua ei kiinnosta vittukaan jakaksi joku mun juttu. Se on hienoa, jos kaikki jakaisi mun biisi, mutta ei aina, ei voi tapahtua aina tolleen. Mutta sillä tavalla, että miten räppi puskettiin mun mielestä sillä niin alas, koska musta tuntuu, että viime vuonna, rehellisesti jos mä sanon näin, mä en halua kuulostaa tyymältä, mutta viime vuonna musta tuntuu, että mä tein räppiä sillä eniten, tietsä, sillä että mä niin kuin olin räpis koko ajan, joka julkaisu alusta asti jengi puhu jostain mun lainista, se tai joku biisi. Tuli muitkin hyvin räppibiisejä, mutta mä koen, että ne niinku kiinnitti mun juttuihin, tietsä, huomioon, niin nyt kaikki on tuossa sillä mitä voi enää sanoa. Voiko sanoa tätä sanaa, voiko sanoa tätä sanaa, ja nyt sä meet kuuntelee Spotify Top 10-15, tietsä, sillä normipäivän, niin sä löydät siellä ne samantyylliset biisit, tiedätkö? No, ne saman samantyylliset biisit, koska ne uppoo koko kansaa. Tämä volyymi on muuttunut niin isosti. Mä muistan, kun Nessu droppas, niin samana päivänä Shorty droppas sen biisi sun takia. Se meni kakkoseksi se biisi, ja se biisi striimasi joku 62 tonnia ekas päivässä. Hmm. Nykypäivän eka biisi striimaa joku 200 tonnia, jos se on iso hitti, tiedätkö? Niin kaikki haluaa saa sitä, koska ne haluaa ne placementit, tiedätkö? hiffatso mitä mä meinaan. Kaikki Oot, ne. Ja sit jos tuolla on ykkösen pyörimässä melodist musaa tai jotain tuollaista, mikä on koko kansan musaa, kun pitää tajuta se, että kaikki ei taju kaikki sanoja. Jos mä sanon mun biisissä, chainit mun kaulas maksaa 40 heikkiä, niin ei kukaan taju sillä mikä on 40 heikkiä. Teet et mä meinaa. Mä en tiedä, tajuutteko te, mikä on 40 heikkiä. Joo. Mutta mut, mut, kun sä meet, jos meet kysyy Kajaanista. Niin, isästä, niin. Ei, jos... <laughs> sä meet kysyy Kajaanista. Mä isästä. niin kajaanis jengi ei tiedä. Nini. tiedä? Nini. Niin, niin. kaikki koittaa hakea niitä sanavalintoja. Ja tota kautta on tullut myös, sit, tulee se kontrasti siihen, että halutaan puskea näitä tiettyjä projekteja ulos enemmän, kuin sitä räppiä. Ja jos joku puskis räppiä, tiedät, mä sanoin Masalle vaikka, että mä uskon, että räppi olisi eri tilanteessa, jos Masa olisi vaikka, tiedät, sä tämä on mun, ehkä mä oon matkoilla, kun mä sanon näin, mutta jos mä sais vaikka, kun missi tuli ulos, mm -hmm. tiiä, ja alettiin puhua siitä, että hei, nyt tämä on huono juttu, sanoa näin ja näin. Jos Masa olisi tuolloin sanonut vaikka se Story, että shout, out, shout, shout out se biisi ja sanonut, että hei, Vitu siisti nähdä, että joku Suomessa tekee niinku oma kustanteellisesti omaa juttua, sata prossaa, että sä leija nähdä. Näin. Mm -hmm. Niin se koko kuva räppiinkin olisi muuttunut, koska mm -hmm. joku niin iso äijä kousa aina se homman Mutta kun kaikki on tuolla sillä, että mä en viitti sanoa tästä mitään, koska mä viitti menettää tätä mun 30 tonnin festarikeikkaa. Tai mm -hmm. mä viitti menettää näitäkin ei täältä, niin mä haluan puhua tällä tavalla. Niin sitten se puski kaiken vähän samaa kategoriaa ja nyt jengi ihmettelee tuolta räppi ei lähde. Mutta toimes myös, mä Tiedätkö mä mä mikään mä, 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 mä myös vähän haastan ehkä siinä että, että Suomessa tällä intohimoisesti niin kuin 30 vuotta musa seuranneena ja musaa seuranneena niin tota, mm. Suomessa on aina niin kun, siis samat, samat trendit ja virtaukset tulee tännekin kuin muualmaille mm. ja, mm. ja tästä on puhuttu paljon niin, niin kuin jenkkiräpin keskuudessa että, mm. että, että tota Räppi oli niin pitkään niin kuin dominoiva genre mm. listoilla mm. ja nyt se, nyt se aika on ohi, mm. että country ja pop menee ohi mm -hmm. ja äh, nuoret artistit ei myy, et, et ne striimaa vitusti, mm. mutta yleisö ei mene mm. mm. äh, ei osta merkkuja tavallaan, ei tuota mm. rahaa, että semmoiset niin kuin Ysärin legenda-aktit mm. mm. äh, painaa parempia kiertueita tän hetken, niin kuin tämän hetken striimijyrät. Sale, sale. Ja, ja, ja tavallaan niin kun, et, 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 ehkä just tavallaan se, että räpis on niin kova semmoinen, tavallaan, se on aina ollut siinä mielessä ehkä matalan kynnyksen musaa, että sun ei tarvi mm. osaa just laulaa tai soittaa, mm. et että sä voi tehdä sitä. Että mm. riittää, että sä oot hyvä puhua paskaa ja pysyt viitin päällä. Mm. Niin, niin ehkä tota, tosta tavallaan, että kun säkin mainitsit just, että et on, on rahaa, on mm. autoja, on naisia, mm. Ja sitä samaa kuvastoa on pyöritetty niin pitkään, mm. että Räpin pitäisi ehkä keksiä itsensä uudelleen. Mm. Mm. Myöskin. Että, koska aika lailla kaikki on sanottu. Mm. Niin, en, mä, mä en tiedä, mä itse tiedä, mitä mieltä mä oon tosta sillä ja onko mä tuota samaa mieltä vai tälle. et kyllä mä tykkään, jos tuo tulee joku uusi räppäri, kuka ostaa Chainin ja se räppää siitä, niin kyllä se hittaa muhun, tiedätkö, mä oon että vittu, tää no, että tää on niin saanut noin hoidettua ja tälle. et kyllä sen, niin kuin, mä tajun sen tolleen isossa kaavassa ja eihän se räppi ole sieltä lähtenyt mihinkään, niin kuin tuolla on edelleen räpin kuuntelijat. Totta Mutta se ei vaan ole volyymissa sama, kuin mitä on ollut aikaisemmin. Niin kuin me puhutaan vaikka nykykin päivän, tiedät sä, niin eihän musa ole enää, niin kuin se kulutus musaan on muuttunut niin isosti, tiedät sä. Että sillä lailla, se ei ole enää sama tilanne, mitä se on ollut sillä kauan kauan sitten. Tiedätkö? joo, joo, tietenkin. Et. on se, ainahan tulee kausi, että et milloin se on enemmän kertakäyttöistä mm. ja milloin pitää tavallaan mitkään semmoisia klassikkoja, mitä kuunnellaan pitkään. Mm. Ja nyt niin Nythän muusan kulutus on siis että sitä kulutetaan enemmän kuin ikinä, mutta sitten että tavallaan yhtä kappaletta kulutetaan myös vähemmän kuin ikinä. Mm, mm. Että et biisien, biisien niin kun elinkaaret on tosi lyhyitä. Mm. Joo, joo, joo. Paitsi, paitsi, ja, ja varmaan se johtuu siitä kanssa, että, että tekijöitä on niin paljon, tarjontaa on mm -hmm. niin paljon, mm -hmm. että ne muutama, mitkä jep. sieltä nousee, niin ne jää. Jep, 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 jep. Mutta samaan aikaan sillä kustannuksella... Niin kai, tietenkin. on voi tulee olla vaan se 15 in. tai siellä 50 voi olla vaan ne 55 mm -hmm, ja mm -hmm. Mut kyllä oh. räppi tulee backi vielä ajan kanssa. Se tulee vähän niinku kuin kun jengi saa tota jengi alkaa tiedätkö, sillä lailla tajua, että juttu ei ole niin vakavaa ja tälleen, tiedätkö, niin no siis, Joo, se. mä, mä, mä on niin kuin sama, samaa, mieltä kyllä tosta, ja, ja, ja tota, mä en niin kuin henkilökohtaisesti koe, että tota, tai musta on vähän väärin, tämä ei ole nyt taas tää on mitään perseen nuolentaa, mm. mutta mun mielestä äijä on vähän ehkä silleen, No suuttukaa nyt vaan, mutta turhan takia tikun että sä oot nyt joku niin ku, kasvo kuin niin ku, räpin naisvihalle. Joo. Ja, ja niin kuin kuinka kauan tässä nyt on oltu ja seurattu ja muuta, mutta et, et sä, sä et sano mitään, mitä ei olisi mm. joku, joku niin ku, meidän aikalainen vaikka sanonut ja no. vielä, vielä niin ku, pahemmin. Ootsä naisvihaaja? Minä? Mm. Toi on niin kuin tyhmä kysymys. Kun, kun mä kysyn vaikka näin. Tämä on provo. Mitä? Joo, Tämä on mä, provo. Mä, mä, mä ymmärrän, mä ymmärrän. Mitä mä oon mun biiseissä sanonut, mikä olisi naisvihasta? Nice mm. Koska sanotaan näin, että et, et, okei, okay. mä sanon vaikka, ehkä lä lähiten bi niin biisi, missä mä puhun NS-naisvihasta, -nice tai sillä niin minkä voitais ottaa naisvihaan, nice se ei ole naisviha, nice on ollut känselin mun verseissä. Mm. Mä sanon siin biisissä, Mä tein Spotifysta 20k, trapist yli 40, söpö mimmin vieressä ja silti mulle ei seissy. Mä en halua mitään horoa, pitää melkein olla neitsyt. Ja turha väität mulle, että se on vaan mennyt, kun ei se oo. Tää, mä voin, siis se koko verse kertoo mm. yhdestä muijasta. Toi kertoo yhdestä mimmistäkin, että mä oon tavannut. Mä oon tavannut tapailusta hetken aikaa. Ja sitten mä oon kuullut siltä Mimmin suusti, että se Mimmi kertoo, että joo, no, mä oon pannut tota artistia, mä oon pannut tota artistia, tämä artisti tuli vuokrautolla hakemaan, mutta mä tein senkaan tota siellä autossa, mä oon pannut tota. Sitten mä oon ollut sillä hold up. Sä oot sinun niin kaikki läpi täällä, että mikä juttu tää tietsä on. Ja sitten se sanoo mulle ääneen, no mä, mä oon, vähän horo. Ja itse on sanonut itsestään noin, niin no, jos mä sanon mun biisissä, mä en halua mitään horoa, koska sillä, tiedätkö, pointillisesti, toi juttu, mitä mä sanon tos... Mun biisit on mun tarinasta. Mä en ole tehnyt yhtään kuvitteellista biisiä. Mä en ole tehnyt yhtään biisiä, missä mä valehtelen. Mun koko katalogi, minkä sanoit, että sä kuuntelit mm. tänään, yhä, että yksikään läppä ei ole läppä. Tai niin kuin läpät mm. on läppiä, mutta tiedätkö sillä että niissä on aina totuus taustalla, tiedätkö sillä Niin mä en tajua tota juttua, mikä, että tai en osaa ajatella tota, mikä tulee. Tai vaikka missistä, kun tuli se, mistä missistä puhuttiin, mä en saa pilluun, pillu mua. Mm. Niin, Mä en, niin kuin jotkut sanoo mulle näin, että, että mä käyttäisin sanalla pillu sanana naisia, vaan mm. mä en käytä sillä sanalla naisia, vaan mä puhun siinä ta, sillä, sillä sanalla niistä naisista, ketkä haluu harrastaa seksiä mun kanssa. Mm. Ja kun mä tarkoitan tol tota, en mä ole mikään maailman parhaamman näköinen äijä, ketä kaikki haluu panna. En mä, vo, en mä sano tolleen, tiedäksä. Mutta kun mä oon tehnyt tuolla keikkoja, vaikka nyt sanotaan 130 vuoden aikana, sillä että mä aloitin tammikuussa viime vuonna. Niistä keikoista varmaan 90 prosenttia päättyy siihen, että mun DM saattaa olla Joilla keikoilla vaan kaksi, kolme laittaa viestiä, miss jatkot, missä hotelli, voit sä kastaa mut tänään, ää, mä istua sun nenän päälle, pum pum pum, käyttää mun biisien lyrikseen vähän niin kuin sillain. Ja ne mm. haluaa vaan panna mua sinä iltana mä, mä meinaan, että sä, enkä mä sano tota pahaa kaikki me tiedetään tuo juttu, toi on kaikilla artisteja, se on ihan sama heitä, että sä... mä en halua nimeä, mä en kusta kenenkään päälle, mä tiedät, kenet sä heität vetää tonne, että sä kuka nyt tällä hetkellä tekee musaa ja näin, ja menee tekee jonnekin, niin toi sama juttu tapahtuu kaikille. Niin jos mä oon ollut tekemään tota biisiä Kledoksen kanssa, tiedät sä, sillä joskus kesäkuus, ja mulla on ollut just keikko jossain, ja mä lähden keikalta, tiedät sä, vaikka Raumalta, ja mulle koodaa Raumakeikan jälkeen 20 muijaa tuu vetää, voit vetää triisome, meitä on neljä, sä saat panna meitä samaan aikaan ja tälleen. Niin mulla on sellainen fiilis, että pillut cheissaa mua, tietsä. Mulla on ekaa kertaa sellainen fiilis, että mä en joudu tehdä mimmiä eteen mitään, vaan nämä mimmit koodaa mulle. Ja kun mä menen studioon tolleen, että ja mulla on hemoenergia päällä, ja sanon noin, en mä sano tota pahal tota juttua. En mä koe, että kenenkään pitäisi ajatella tuota juttua pahalle. Jos mä sanon, mä en chaseaa pillu, pillut chaseaa mua. Tai nyt laitoin muijaa ennen masturboisen kuvaa. Niin sillä lailla, mitä, mä en, taju, mä, mä en, näe sitä ongelmaa tuossa. Joo, kyllä mä, kyllä mä niin kuin siis... <laughs> mä, mä vannun, mä en näe sitä ei, <laughs> ongelmaa. Ei, mutta tälleen niin kuin, siis tälle, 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 siis niin, niin kuin tavallaan, äh, jos on toivotan tällä, että tässä on kolme miestä puhumassa niin kuin konteksti. Mm. Jokainen mä en meistä, edes mieti nyt kameroita, niin, mä vaan puhun niin, nyt teille. Jokainen tässä. meistä niin ymmärtää tämän, me ollaan kaikki artisteja, mm. jokainen meistä on myös ollut tuossa tilanteessa, että mm. että sulla on hyvä haippi päällä, mm. sä vedät, vedät keikkaa ja Yleisössä on, yleisössä on ihmisiä, jotka haluaa päästä bailaan sun kanssa mm. tai lähempiä tuttavuuksia sun kanssa. Mm. Äh, ehkä niinku, tavallaan niin kuin aika, missä me eletään, että on paljon puhuttu naisten asemasta yleisestikin ja mm. musiikissa, niin tuntuu vaan, että aika on tosi tulenarkaa tavallaan ka kaikessa. Mm. Ja siis silleen, että musta se on ihan oikeasti tärkeä keskustelu, että vaikka miten, millaista naiskuvastoa rapissa on, millaista esimerkkiä mm. millaista esimerkkiä kukin tekijä antaa. Yep. Ää, millaisia, millaista energiaa, millaista, millaisia arvoja me mm. maailmalle syötetään. Mm. Mut, mutta siis, mut, mut sama samaan aikaan sanottuna, niin tota, myös kun on itse kasvanut aikaan, milloin, milloin mitään tällaista ei ollut, mm. niin tuntuu, että nykyään, tai semmoisista jutuista, mistä ennen ei olisi kukaan mainannut mitään, mm. niin nyt, mm. nyt, nyt nähdään niin kuin isoja, isoja niin kuin ongelmia. Miksi sä veikkaat, että se on niin? Öö, no siis, niin kuin mä sanoin, se on myös ihan tarpeellinen, tarpeellinen keskustelu toi niin kuin yle, yleisesti misogynieräpissä. Mil, mm. mil, millaisena naiset on, niin kun ajatellaan, että valtaosa tekijöistä on miehiä -räpissä. Mm jos me ajatellaan, että millaista, millaista kuvasta on, miten naiset on puhuttu räpissä viimeiset 30 vuotta, mm, mm. niin se, tiedät naiset on, Mut. horo naiset on, Mitchison sä, mm. and Hose oli mm. sitä vaan kiokamaa, kun mä on kasvanut räppiin. Mm. ei siellä puhuttu positiivisesta naiskuvasta. Että ne oli aina niitä hmm. tavallaan seksinnälkäisiä bändäreitä tai, hmm. tai pettäviä horoja tai ketkä on vaan rahan perässä. Mutta Et... sitä on paljon nois ympärillä. Siis on on, siis on, on, En, en mä sitä niin. sano. En jep, sitä jep. sano. niitä, sellaisia naisia on. Ja hmm. kyllä niistä saa puhua. Kyllä, mun, mun, mielestä... Jos sulla on huono kokemus, olit se mies tai nainen, jos sulla on, tai ihan sama, mikä sun vaikka romanttinen kiinnostus on, jos sulla on suhde huonoon mieheen, huonoon naiseen, on muun sukupuoliseen, mm. niin kyllä siitä saa puhua. Mm. Tietenkin siitä saa puhua. Mm. Se, ehkä vaan se pointti, mikä tuossa on, että sitä positiivista naiskuvaa ei ole niin paljon. Mm. Ei, ei puhuta niistä hyvistä nimistä, ei puhuta niistä, tiedät sä, tavallaan tämä klassinen niin huoramadonna-asetelma. Mm. Mm. Se on räpis tosi vahvasti ja, mm. ja ennen kaikkea just, että et on nämä rahanahneet gold diggerit, on nämä, mm. että on sitä, et vaan, vaan niitä vitun terkkaavia pyllyjä. Mm. Et tavallaan sitten sieltä jää, jää niin kun iso osa niin naiseudusta tuomatta niin kun esille miesten puolesta, koska, mm. let's face it, kaikki, kaikki me miehet myös samaan aikaan, kun ollaan puhuttu noista lainausmerkissä huonoista naisista, niin puhutaanko me niistä rakastavista tyttöistä, puhutaanko me niistä mm. Mistä ketkä tavallaan pitää meidät pystyssä. Mm. Mutta samallahan kohua yrikoilla on herättänyt. Korelon puhuu lämpimästi muun muistaan mutta mm. <laughs> mm. Mut, jo. mut se, ehkä on ehkä se on rankka juttu, kun mä oon sanonut tähän, mä oon sanonut mm. väliin että kaikki te mimmit, jotka koodaatte mulle keikkojen jälkeen, te voitte vieläkin koodailla mulle. Mä sanoin, että te olette huonoja porukkaa, te olette kaikki vitu fresh porukkaa, tiedätkö? ja tälleen. Mä meinaan, että kaikki mimmit olis, tiedätkö, tollasia. Mä oon, niinku, mä oon tavannut, tiedätkö, se keikkojen jälkeen, vaikka millaista porukkaa. Ei kaikki, ei mm. kaikki ole sillä lailla, että ne haluaa tulla tekemään jotain tiettyä juttua, tiedätsä. Siellä on myös paljon sellaisia ihmisiä, ketä mä oon, kenen kanssa vaan juttelee, tiedätsä. Mun mielestä, että mä oon päässyt kiertämään ympäri Suomen nyt, tiedätsä, tässä tälle on ollut yksi isoimpia juttuja mulle. En mä oon ikinä käynyt missään niin kuin, hmm. tota, pidemmältä, sillä mä oon käynyt Turussa. Tiettä, että mä en ole käynyt ikinä missään muualla, <coughs> <coughs> niin nyt kun mä oon kaikki muut paikat läpi, niin on ollut tosi fresh, että mä pääsen näkemään paikkoja tälle. tälleen. Mä voidaan keskustella tästä, kun kamerat menee kiinni. Sillä Sillä mä uskon, että se on kaikilla tarinoita. Loput, <tos> mutta... <tos> loput, jaksosta, loput jaksosta menee maksumuurin taakse. <coughs> <coughs> Ruhe liikaa Ja mä sanoin, niin kun mä en itse, mä, en, mä tuun tuu loppuun asti, tiettä, niin kauan kun mä tuun elossa, mä tuun aito, tiettä niin kauan kun mä tuun hengittää ja mä tuun avaa mun suut, mä tuun puhua totta, mä tuun ole aito niistä asioista, mitä mä sanon sillä että jos jotkut kelaa, että mä valehtelen täältä tai jotain muut sillä niin, niin sillä jengi saa kelaa mitä vaan sillä suurin osa artisteista on vittu häröä porukkaa. Suurin osa artisteista on vittu häröä. Mä ymmärrän sen, kun raha tulee tuohon juttuun, niin sillä sä et halua päästä niin niistä tulolähteistä pois. Jos sä yhtäkkiä oot sillä että hei, mulla on tuossa puukattu kesälle 15 festariitia, että näistä tulee vähän päälle Tuo 170 tonttua flyssiin, niin et sä haluu niitä kusta. Niin jos joku sanoo että tuolta yhtäkkiä, teet tälleen, teet tälleen, niin kyllä sä alat tekee niitä sillä Jengi tekee tuolla hullu juttuja rahasta. Tiedätkö, mä, mä meinaan ihan sairaita asioita rahasta. Tiedätkö, jengi on valmi menee kahdeksaksi vuodeksi linnaa tonnin takia. Ihan sairaita asioita. Niin ky jo, kyllä, aika moni on valmis tiedätkö, että sä tekee mitä tahansa omalle tuhkaluukulle, jossa 170 tonttua, tiedätkö, vaikka kesäfestareista. Tällaisia ihan didi-juttuja, tiedätkö, mutta sillä lailla, No didi. no didi. No Didi. No Didi. No Didi. Hei jätkät, me ollaan vähän kellolla. Ja musta tota, tuntuu, että mä... me ei olla vielä aloitettu. että uh, me ollaan uh, puhuttu vasta, Et, me käyty mitään läpi. To, me tarvitaan kohti oma oh, podcast-sarja, oh, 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 olla, ollaan ta, me käyty, korvan, ollaan koko tulossa. Ja siis tässä, tässä vaiheessa jo niin ihan elefantin kokoinen kiitos avoimuudesta ja todella kovasta jaksosta. Totta kai. Onko jotain erityisesti sydämellä vielä? Öö, mä en tiedä. Mulla on varmaan sata asiaa, mitä mulla olisi tietty, mutta ei mulla oikeastaan ole ATM-sillä Meidän mitään. täytyy ottaa joku remix, koska tämä oli todella antosaa ja sai olla kuunteluoppilaana. Kiitos kiitos siitä, aika helvetin hyvin. Hyvin esiin. Kiitos teille, esin, että saatiin kasattua, vaikka tälleen vika juttu, tiedätkö sä, joo, joo. Mutta uh, jos olet taakkoja katsonut tai kuunnellut, niin meillä on semmoinen shoutoutti kierros jakson lopuksi. Terveiset jollekin kollegalle, kenen tekemistä tällä hetkellä seuraat hyvillä mielin tai joku on tiputtanut hyvän biisin, mitä sä oot viime aikoina bängännyt rajusti. Nyt on paikka heittää sellaiset terveiset jonkun meidän kentältä hyvälle tekemiselle. Saat miettiä sen verran, että mennään tupin kanssa ekana. Joo. Ja, ja tota, mä voin starttaa, kun nyt tässä sisään juonsinkin, niin terveisiä tonne vanhoille ystäville ja kollegoille. Uh, pojilla oli Kokkolassa nostalgia nostalgiakeikka. Se oli Alamaa ja Solonen ja Konalakartelli ja, ja tota, mitäs näitä poikien vanhoja prokkiksia, avaintekijät, narkotik. Samat tyypit eri bändeissä. Joo, sam, sam, samat, samat, tyypit eri bändeissä ja tota, ukoilla oli sold -outti, nostalgia ilta, vanhoja faneja matkusti Lontoosta asti katsomaan ja tuli tosi lämmin, lämmin fiilis, että ukot sai vetää tuollaisen ja muistella vanhoja, niin terveiset sinne suuntaan ja, ja, ja tota, pystyn fiilaamaan, teillä on ollut hieno ilta ja, ja näin kollegana onnea pitkästä urasta ja tuommoiset muuvit on tosi siistä ja näitä etappeja juhlistaa. Mä nostan kuben koska tuli Williamin kanssa platinaa biisi ja Kube ei missään vaan. Se on, se on musta. Ei se perkele missään. Se, ja... on Suomen, se on Suomen parhaita räppäreitä ollut ties kuinka, kuinka pitkään ja mä aina vaan, viihdyn, aina vaan viihdyn. sen musan parissa. Joo, ja tosi kiva, kun nyt tuntuu olevan Ja kiva tämmönen... pieni Miss Jackson kierrätys siellä mm, Joo, ja noin tota, ja muut, niin kube on hyvällä liekillä. Yhdyn tähän mielipiteeseen keksitkö ketään? Siis tässä olisi niin paljon, mä en, mä en halua liikaa, kun liikaa haippaa kaikkia sillä lailla. mä haluan vaan sh shoutout kaikki, ketkä pitää hommaa aiton ja shoutout kaikki, ketkä kuuntelee mua ja mahdollistaa tää mun juttu rehellisesti sillä lailla, että se on niin kuin, tuolla on paljon mä voisin niin kuin, jos sillä lailla, ketkä tekee hyvää musaa tällä hetkellä, niin niitä löytyy tosi paljon, tiedätkö. Jos mun pitää joku positiivinen juttu sanoa, vaikka nyt mä sanon, että kaksi, kaksi positiivista oli se, tai niinku, missä mä haluan niinku, tuoda tässä esille, tai mä haluan yhden, mä haluan tuoda esille, oli se Kledoksen uusi biisi, se Leipä, mikä mm. se juttu tuli. Mun mielestä se oli siisti nähdä, että tuossa pisteessä, missä Kledos on se uralla, ja urassa, ja mitkä sen tavoitteet on, että se myös tekee tolleen niinku, ns. itteensä varten jotain uutta myös, että sillä ei ole vaan chaseaamassa sitä tiettyä juttua, vaan tekee myös omaa juttua, niin se Mies oli sellainen se. iso respect juttu, että se oli mun mielestä siisti projekti. Ja sillä, että, että jotain uutta, että se oli mun mielestä leija. Siisti. Se oli leija juttu. Kiitos Korelon. Kiitos. Kiitos. Kiitos kaikki Taakan seuraajat. Tämä oli nyt se viimeinen jakso toistaiseksi, mitä tulevaisuus tuo siitä tiedotamme, kun tiedämme. <laughs> Mut, nyt hyvää vappua ja kiitti matkasta tähän asti. Viisautta. Mm.